Hyvää päivää kaikille. Olen Pia Saarin Hätäliitosta ja ilmoitan semmoisen yleensä käytännön asian vaan, että meillä on yleensä ollut sitä Petra Rinkinen täällä kaikkien käytössä. Ja tiedoksi, että tilaisuus tullaan videoimaan. Hyvää iltapäivää kaikille. Mä oon Krista Tauber Ylen A-studiosta. Jos ette tunnista, niin se tarkoittaa sitä, että katselette vääriä televisio-ohjelmia. TV1. Tervetuloa minunkin puolestani. Haluan heti tähän alkuun kiittää Jukka Kumpuvuorta siitä, että otit yhteyttä ja pyysit puheenjohtajaksi tähän tilaisuuteen. Ja samaten ehdottomasti haluan kiittää Hätäliittoa siitä, että saan täällä tänään olla. Uutta asiaa minulle. Sain tämän tutkimuksen luettavakseni etukäteen ja opin siitä aika paljon. Jotain sellaisia sanoja, joita sieltä poimin, jotka resonoivat omassa mielessäni, oli, että itsenäisen elämän mahdollistaminen ja oman potentiaalin toteuttaminen. Toinen asia, joka kolahti, oli mahdollisuus osallistua ja vaikuttaa palvelujen suunnitteluun. Ja keskeisenä tässä tutkimuksessa nousi esiin myös erilaiset häiriötilanteet. Ja mä toivon, että tänään täällä me kaikki opimme ja kuulemme lisää näistä asioista ja pääsemme sisään siihen substanssiin, että mitä näiden sanojen takana on. Ja niinpä Jarmo Kiri, ole hyvä ja aloita ja kerro, että mistä oikein on kyse. Joo, kiitos. Kiitos Kristo, että tulit tähän näihin kinkereihin puheenjohtajaksi. Se on tärkeä lomekasaaran hoidettua. Pieni hetki, mä järjestän tässä vähän papereita. Ihan kun otsikko on siitä, että mistä on kysymys, niin kun paikalla on myöskin sellaisia henkilöitä, jotka eivät Hätäliittoa niin hyvin tunne, niin kerrotaan ihan muutamia taustatietoja tähän asiaan. Ja toki suuri osa paikalla oli, josta hän ovat meidän aktiivijäseniä ja osa jopa perustajajäseniä ja näin. Mutta voidaan sanoa, että Hätä, me ollaan perustettu 10/2005. Käydään niistä asioista kohta vähän enemmän. Ja me ollaan henkilökohtaisten avustajien, työnantajien oma etujärjestö. Ja meidän tehtävänä on vaikuttaa maailman menoon sillä tavalla, että saadaan turvallinen ja toimiva henkilökohtaisen avustajan työnantajuus toimimaan. Meillä on nyt jäseniä noin 2600 ja mitä me käytännössä tehdään, niin me neuvotaan, opastetaan ja pidetään omiemme puolia, niin kuin etujärjestötoimintaan kuuluu. Tämä ehkä Hätäliitosta. Otetaan seuraavia. No tässä vähän asioille taustaa. Mä en tiedä, että täällä on varmaan sellaisia ihmisiä, jotka ehkä tunnistaa ton hetken. Ja me aikanaan perustettiin Hätäliitto siinä tilanteessa, jos me huomattiin, että meidän oikeudet oli jäänyt polkemaan paikalleen ja itsemääräämisoikeus ei toteutunut. Ja osissa joillakin paikkakunnilla oli henkilökohtainen avustajatoiminta ja toisella paikkakunnilla ei lainkaan. Ja silloin oltiin aika pitkälle sellaista käsitteiden varassa, että oli palveluasuminen. Ja se oli sitä palveluasumista, niin kuin nimikin sanoo. Ja me haluttiin enemmän. Me haluttiin samanlaisia oikeuksia ja mahdollisuuksia muillakin ihmisillä. Ja niin me töräytettiin heti ensimmäisenä syksynä sitten, kun oltiin vuosi toimittu, niin muutamia muiden vammaisjärjestöjen kanssa kimpassa. Maria muistaa tämän hetken.
että me tehtiin avustajakapina. Ja siellä oli paljon osallistujia. Ja silloin oli, niin kuin, siitä tuli niin kuin hyvää poliittista pöhinää silloin. Kyllä mä muistan, että jo silloin heti kättelyssä yli 100 kansanedustajaa allekirjoitti aloitteet siitä, että vaikeavammaiselle henkilölle pitää saada subjektiivinen oikeus henkilökohtaisen apuun. Ja sitten seuraavassa hallituksessa Vanhasen toinen hallitus sitten teki tämän suuntaisen päätöksen sitten. Ja tuosta tämä homma lähti tavallaan käyntiin ja suora jatkumo tavallaan tuosta hetkestä syyskuusta 2006, jolloin vaadimme subjektiivista oikeutta nimenomaan henkilökohtaisen avustajaan. Sitten se lakitekstissä kääntyi sitten henkilökohtaisessa avuksi. No se homma meni läpi ja se oli valtavan suuri uudistus ja muutos, se tärkeä asia vaikeavammaiselle henkilölle. Meidän elämä on niin kuin tuon kapinan seurauksena ja sen jälkeisten tapahtumien seurauksena muuttunut aivan oleellisesti. Ja tällä hetkellä palvelun piirissähän on noin 15 000 ihmistä ja se on kaikkien niiden ihmisten osalta erittäin suuri asia. No, tässä on semmoinen kalvo, jota mä pidin aina mukana. Mä kävin lopaamassa silloin niin kuin kaveritten kanssa erilaisissa paikoissa. Niin tämä oli peruskalvo, joka oli aina tällä kuvattiin tällä kalvolla oikeastaan sitä, että miksi tämä palveluasuminen ei koskaan riittänyt. Ja kun me otin koettu paljon sellaista elämää, jossa niin kuin yhteiskunta turvasi meidän niin kuin olemassaolon, että me saatiin lupa olla hengissä, tämmöinen eksistenssiminimin turvaaminen, jossa meidän syöminen, nukkuminen, wc ja pukeutuminen, ja sitten sai telkkarinkin päälle ja sen tyyppisiä asioita kotona oli niin kuin järjestetty. Mutta koko joukko muusta elämästä oli niin kuin saavuttamatonta ja meidän osalta vähän sillä tavalla, että meidän ei tosiaankaan tarvitse miettiä sellaisia asioita kuin työn ja perheen yhteensovittaminen tai muiden niin kuin ruuhkavuosien tai muiden tällaisten asioiden mukana olla elämässä, työ ja opinnot ja muut asiat. Ne niin kuin oli harvemmat meidän saavutettavissa kuin keskimäärin muun väestö. Ja sen takia me haluttiin tämä muutos. Eli niin kun tätä kuvaa katsoa, niin tämän tarkoituksena on niin osoittaa se, että me puhutaan ihan tavallisista asioista ja että tämä henkilökohtainen apu kattaa tämän koko elämän ja tämä palveluasuminen perinteisesti on kattanut tämän eksistenssiminimi, jos nyt vähän niin yksinkertaistetaan asiaa. Ja tämän asian takia tämä on meille niin tärkeä. Tämä osuu kaikkiin koko meidän vaikeavammaisten elämän kirjoon ja kaikkiin niihin asioihin, mitä elämässä me tehdään. Mä en toimisi työelämässä, jos ei olisi mahdollista saada henkilökohtaista apua. Perhe-elämäkin menisi varmaan entistä vaikeammaksi. Nyt sä voit vaihtaa. Jos asia katsoo vielä tällä historialliselta kantilta, että mitä tässä on viimeisenä vuosikymmenen tapahtunut, jos ihan muutama ydinpointti nostaa esille, niin näiden asioiden taustathan on tuota itse asiassa 60-luvun yhdysvaltalaiselta länsirannikolta lähteneestä Independent Living Movement-liikkeestä ja siinä San Franciscon seudulla sijoittuu tämä liike. Ja on niin kuin samoja liikkeitä, mistä lähti naisasiakuviot vahvasti silloin 60-luvulta ja kansalaisoikeus taistelut ja muut. Vähän siihen samaan perheeseen sijoittuu, jossa vammaiset henkilöt lähti niin kuin hakemaan omia ihmisoikeuksia ja itsemääräämisoikeutta ja oikeutta toimia yhteiskunnassa muiden kansalaisten tavoin. No oikeastaan niin samoja kaikuja jollakin lailla sitten niin kuin 80-luvulla sit tapahtui niin kuin ensimmäisiä isoja muutoksia. Ensimmäiset vammaispalvelulakin tuli voimaan ja silloin me saatiin niin kuin tämä mahdollisuus tähän palveluasumiseen. Ja sitä ennen niin kuin ne ratkaisut oli ollut sitten kuntakohtaisesti, mitä olivat. Ja tämä palveluasuminen oli sinänsä niin kuin iso muutos, että sen kautta saatiin joku ratkaisu, mistä voit olla varma ja mikä toteutuu. Mä muistan ensimmäiset ratkaisut, minkä kun itselleni myös sisarukset ovat vammaisia, niin meille kaikille sisaruksille ehdotettiin jo ennen kuin nuoremmat pääsivät kouluun, että B-mielisairaala olisi ollut
Hämeen syrjäkylillä semmoinen oikea paikka meille. Ja sitä ehdotettiin vanhemmille, että eikö näin voitaisiin menetellä. Mutta nähtiin, että 60-luvulta, 80-luvulta tapahtui jo iso muutos. Että silloin ei enää ihmisiä ole käyty mielisairaalaan sen takia. No sitten 2009 tosiaan tuli tämä uusi vammaispalvelulaki voimaan, tai nykyisin voimassa oleva. Ja se oli iso muutos, ja siinä se toinen aste tuli 2011. Ja 2000-luku toi uudet tuulet jälleen niin kuin tähän asiaan, että silloin me saatiin myös apua kodin ulkopuolelle, ja syntyi tämä henkilökohtaisen avun subjektiivinen oikeus. Ja nyt kun me mennään 2015, niin on taas lakimuutos on sitten niin tulossa 2016, milloin mahtaa sitten tulla voimaan, mutta seuraavien eduskuntavaalien jälkeen odotettavissa uusi vammaispalvelulaki. Ja tämä tutkimus, mitä me ollaan nyt tehty, niin totta toki on puheenvuoro ja kannanotto niihin asioihin, mitä tuossa uudessa laissa pitäisi tapahtua. Ja tässä muutoksessa, joka nyt tällä hetkellä on ajankohtainen. Eli me voidaan katsoa tätä asiaa tämmöisenä kehityksen jatkumona. Ja jos meillä on nyt ollut henkilökohtainen apu 1.0, niin sitten me saadaan ehkä henkilökohtainen apu 2.0, joka toivon mukaan on nykyistä järjestelmää paljon kehittyneempi. Tässä oikeastaan meikäläisen osalta ehkä mä sitten vaan spiikkaan lavalle ilman ajatus, varsinaisen ajatustyön tekijät, eli Tanja Alatainio. Tanja toimii juristina Etassa, hänen taustansa on tuolta, että hän on filosofian maisterin ja oikeustieteen maisterin tutkinnut Turun yliopistossa ja tekee tällä hetkellä oikeustieteistä tohtoriopintoja, aloittanut sellaiset, ja Jukka on myöskin oikeustieteen maisteri ja valtiotieteen tohtoriopinnot ovat kesken valmistuneet jossakin vaiheessa. Eli tässä on kaksi väitöskirjan tekijää ollut tekemässä tätä oikeustieteellistä tutkimusta, molemmat lakimiehenä Etaliiton palveluksessa. Ja annan nyt heille tästä puheenvuoron. Tervetuloa vielä omasta puolestani, ja kiva nähdä täällä näin runsaasti porukkaa paikalla. Ja Tanja ja Jukka, kuulostaa ihan jo niin kuin Tanssin tähtien kanssa. Tanja ja Jukka, olkaa hyvä. Juu, kiitoksia Jarmolle tästä esipuheesta ja näistä kehuista. Täytyy ehkä harkita tätä tanssiohjelmaa sitten seuraavalle kaudelle, jos sinne pääsisi mukaan. Meillä on Tanjan kanssa tarkoitus, ei ole tarkoitus käydä tutkimusta läpi sana sanalta, koska se on semmoinen 340 sivua. Me on ideana, että me näytettäisiin teille vähän kuvia, että jos se sopii. Joku tuolla, kun on hiljaa. Jatketaanko? No, eli Pia, jos laitat sieltä ensimmäisen kuvan, eli siellä on tosiaan kuvasarja, joka kuvaa keskeisiä niin kuin tutkimuksessa esiin tulevia asioita, ja niiden kautta sitten käydään tätä asiaa läpi. Ja meillä on tässä ensimmäinen kuvasarja, jossa ensimmäisessä kuvassa siellä on vaikeavammainen henkilö, joka huutaa apua. Ja mitä ihminen yleensä tarvitsee, kun se huutaa apua? Osaako joku vastata? Se tarvii apua. Parilla eri tavalla. Ja ensinnäkin me erotetaan tässä se, että se tarvii apua siihen elämiseen. Eli niin kuin vammaispalvelullakin sanoo, niin päivittäisiin toimiin, työhön, opiskeluun, näitä mitä Jarmokin tässä mainitsi, että se tarvii näihin apua. Ja se, mistä se apu tulee, niin se voi tulla perheeltä, mutta meillä on nyt sitten lainsäätäjä tässä talossa tai naapuritalossa päättänyt, että apua tarjotaan henkilökohtaisen avun muodossa. Ja sitähän järjestetään kolmella tavalla, työnantajamallilla, avustajapalvelulla ja palvelusetelillä. Ja meidän tutkimus keskittyy nimenomaan työnantajamalliin ja sen häiriötilanteisiin. No, tähän työnantajamalliin liittyy keskeisenä työnantajan direktio-oikeus. Se tarkoittaa ensinnäkin sitä, että työnantajalla on oikeus johtaa sitä työtä. Työnantaja sanoo, että kuka tulee töihin ja mitä tehdään ja missä tehdään ja milloin tehdään. Ja
tämähän on myös se keskeinen elementti, miksi tämä työnantajamalli on meidän mielestä se malli, joka parhaiten turvaa sen vaikeavammaisen henkilön itsemääräämisoikeuden, josta Jarmokin tuossa mainitsi. Siihen ei tule lähtökohtaisesti kukaan muu sanomaan, että mitä avustaja tekee. Tämä on se direktio-oikeuden positiivinen puoli. Sitten direktio-oikeuteen kuuluu myös tällainen työn valvonta. Eli direktio-oikeus on työn johto- ja valvontaoikeus. Eli se sisältää myös tämmöisiä valvontatoimia. Työnantajan pitää esimerkiksi valvoa arkipäivän työturvallisuusasiat, että on kunnossa. Sen pitää myös hoitaa tämmöisiä laajempia velvollisuuksia, esimerkiksi työterveyshuollon järjestäminen ynnä muuta. Ja sen takia tämä henkilö on myös tässä kuvassa apua pyytämässä. Hän on tämmöisessä valtavassa normimeressä uskumassa ja hän kovasti huutaa apua, että tulkaa nyt auttamaan minua näiden normien kanssa. Ja tästä voidaan todeta, että tämä on hyvin poikkeuksellinen sosiaalipalvelu. Me ei ole ainakaan keksitty vielä yhtään sosiaalipalvelua, missä henkilö pistettäisiin samankaltaiseen asemaan laajojen velvollisuuksien kantajaksi ja tilanteeseen, jossa hänen tulisi kyetä hallita kymmeniä, ellei satoja normeja, jos joku keksii, niin kertoo. Hän huutaa apua näihin normeihin, ja nyt sitten tämä toinen kuva tässä, siinä on tämmöinen, ei nyt ahdistuneen näköinen puhelinneuvoja, mutta kuitenkin henkilö, joka antaisi neuvontaa näissä normeissa, ja tämä normimeri meillä tuolla etän oikeudellisessa toiminnassa näkyy sitten ihan ruuhkautumisena. Et meillä on kuukausittain 250 tapausta, jossa me annetaan oikeudellisesti perusteltu neuvo työnantajuuteen liittyvissä asioissa. Lisäksi on sitten muiden järjestöjen neuvonta päälle, mutta se on aika massiivista se neuvontatoiminta siis. Lisäksi on ruuhkautunut myös sisällöllisesti. Meille tulee valitettavasti kysymyksiä esimerkiksi palkanlaskijoilta, esimerkiksi kunnan tai tilitoimiston, jossa kysytään, että yksinkertaistetusti, että miten lasken vuosilomapalkka. Ja nyt meille se, niin kuin me vastataan niin toki nykyään, mutta meille se herättää kysymyksen, että onko silloin sosiaalipalvelu, henkilökohtainen apu järjestetty asianmukaisella tavalla, jos palkanlaskija ei osaa laskea vuosilomapalkkaa, siten kuin siitä vuosilomalaissa säädetään. Tästä voidaan tehdä havainto, että tähän sosiaalipalveluun liittyvä neuvonta on pitkälti niin ulkoistettu ilman vastiketta järjestöille. Tämä oli tämmöistä taustatietoa. Voidaan sitten ottaa tuo seuraava kuva, eli mikä meitä herätteli tähän tutkimukseen edelleen tuossa noin vuosi sitten, niin meillä alkoi tulla yhä enemmän näitä työsuhteen niin kuin perusteettoman päättämiseen liittyviä tapauksia. Ja siinähän taustalla se on se, että jos työsuhteen päättää ilman niin kuin laillista perustetta, työnantajalle tulee siitä 3-24 kuukauden palkan korvausvelvollisuus, mikä on aika massiivinen. Et tässä näkyy piassa joitakin esimerkkejä sitten, mitä on niin kuin tuomittu maksettavaksi, että aika merkittäviä summia. No, nämä työsuhteen päättämisriidat on ollut vähän piilossa. Tämä henkilökohtainen apuhan on ollut jo kymmeniä vuosia, mutta ne on jotenkin vaan hoitunut siellä käytännössä, niitä on ehkä sovittu, ne on jotenkin vaan ratkennut. Ja tähän liittyy myös se, että kunnissa on ollut epäilyä siitä, että ei kai ne työntekijät nyt vie niitä työnantajia käräjille. Et me ollaan ihan tässä viime kuukausien aikana kuultu tämmöisiä epäilyjä, ja kyllä ne vaan vie, niin kuin tässä kalvollakin näkyy. No, miksi ne on tullut pois piilosta pikkuhiljaa nämä jutut, niin päätösmäärän kasvu, niin kuin Jarmo mainitsi, niin päätöksiä on 15 000 viime vuoden lopussa, joka selvästi niin kuin osoittaa sitä kasvua. Lisäksi myös tietoisuus työntekijäpuolella on kasvanut, että siellä yhä enemmän sitten aletaan riitauttamaan niitä työsuhteen päättämisiä. Keskeistä tässä on se, että uhka tästä korvauksesta on merkittävä. Ja keskeistä on myös se, että aina näissä tilanteissa se työnantaja ei ole välttämättä halunnut, saatikka suostunut tähän työnantaja-asemaan, vaan se on ollut ainoa tapa, joka siellä kaupungissa tai kunnassa on ollut
henkilökohtaista apua järjestää. Ja meille heräsi edelleen kysymys, voiko tämä nyt olla perus- ja ihmisoikeusnäkökulmasta oikein? Tai selätä siinä muodossa, että tämähän on perustuslain vastaista. Siitä alettiin etsimään, että no miksi se on sellaista. Ja eikä tässä vielä kaikki. Mennään lisää häiriötilanteisiin. Seuraava kuvio, sieltä rompsahtaa se ilkeä vieteriukko. Eli äsken puhuttiin työsuhderiidoista ja sehän on siviilioikeudellista vastuuta. Tämän lisäksi meillä on tullut tapauksia, ja ollaan niin kuin havainnoitu, että tämmöisiä tapauksia on, että kunnat asettaa tällaisia hallinnollisia sanktioita, jotka tyypillisesti liittyy tilanteisiin, joissa joku työoikeudellinen asia siellä työsuhteessa on mennyt pieleen. Sitten se henkilö ottaa kuntaan yhteyttä ja pyytää apua, että nyt tuli vähän maksettavaa, että mitä tehdään. Ja kunta sanoo, että me ollaan vain sijaismaksajia, sinä olet työnantaja, maksa kasvu. Että nämä on niin kuin niitä taustoja. Meillä on tässä tutkimuksessa esimerkkinä korkeimman hallinto-oikeuden ratkaisu 2013-171, jossa tämä vaikeavammainen henkilö oli palkannut avustajaksi ulkomaalaisen henkilön, mutta tällä työntekijällä ei ollut sitten oleskelulupaa. Siinä meni tuntilaput sitten kuntaan ja sitten kunta huomasi, että täällä ei ole oleskelulupaa. Kunta kieltäytyy maksamasta avustusta siltä kuukaudelta. Eli tälle työnantajalle konkreettisesti hyppäsi toi vieteriukko tämmöisenä odottamattomana oikeudellisena seurauksena. Ja meidän, ainakin meidän näkemyksen mukaan tämä kunnan tässä tilanteessa asettama hallinnollinen sanktio niin ei perustu mihinkään lakiin, mihin sen pitäisi perustua. Kuitenkin sillä on selvä vaikutus siihen, että saako se henkilöstä henkilökohtaista apua vai ei. Ja tässäkin tilanteessa se ei saanut sitä korvausta, mutta palkanmaksuvelvollisuus edelleen siellä oli, vaikka sitä oleskelulupaa ei ollut. Eli käytännössä se työnantaja pussista silloin ja näin. Tässä on korostettu kovasti näitä yksilön vastuita ja meidän niin kuin näkemys tässä on, että enemmänkin kuin yksilön vastuun korostaminen, tässä pitäisi lähteä vähän miettimään perus- ja ihmisoikeuksia ja turvaamaan aktiivisesti sen työnantajana toimivan vaikeavammaisen henkilön asemaa. Ja tässä sitten mennään sinne perus- ja ihmisoikeusulottuvuuteen ja Tanja jatkaa ystävällisesti siitä. Joo, eli me tosiaan tässä meidän tänään julkaistavassa tutkimuksessa lähdettiin sitten pohtimaan tämmöisiä oikeudellisia ja taloudellisia riskitilanteita. Me ollaan tosiaan kutsuttu niitä häiriötilanteiksi siinä meidän tutkimuksessa. Ja ne tilanteet on sellaisia, mitkä liittyy nimenomaan tähän työnantajamalliin. Ne ei siis tule esiin näissä muissa henkilökohtaisen avun järjestämistavoissa. Ja lähdettiin tosiaan sen perusoikeusjärjestelmän kokonaisuudesta tarkastelemaan tilannetta, eli perusoikeusjärjestelmä osa oikeusjärjestystä ja pitäisi heijastua kaikkialle sitten. Ja keskeinen säännös, minkä kautta me lähdettiin tätä tilannetta purkamaan, oli sitten tämä perustuslain 19 pykälän ykkösmomentti, jossa on turvattu jokaiselle oikeus välttämättömään toimeentuloon ja huolenpitoon, jos ei sitä itse kykene hankkimaan. Ja tässä yhteydessä onkin syytä huomata, että se välttämätön huolenpito, että vaikeavammaisen henkilön kohdallahan sitten on säädetty vammaispalvelulaissa, ja se konkretisoi tätä. Mutta se ei typisty siihen, vaan tämä perustuslain 19 pykälän ykkösmomentti on ihan sellaisenaan koko ajan siellä taustalla subjektiivisena oikeutena, että viime kädessä siihen on oikeus vedota, jos ei sitä välttämätöntä huolenpitoa muutoin sitten saa. Joo, no ne käytännön esimerkit, niitä löytyy sieltä tutkimuksesta aika paljon, kun pääsette myöhemmin tarkemmin sitten lukemaan, niin ne osoittaa meidän näkemyksen mukaan sen, että tämänhetkisessä vammaispalvelulaissa sekä sen soveltamiskäytännössä on ongelmia tämän perustuslain 19 pykälän ykkösmomentin toteutumisen kannalta. Ja tämän meidän tutkimuksen oikeastaan se koko alkuidea ja se, mihin se ehkä myös päättyy, on se, että herää niin kuin kysymys siitä, että minkälaisia taloudellisia vastuita ja menetyksiä. Äsken oli Jukala siellä se dia, missä oli jopa 25 000 euroa tullut korvauksia maksettavaksi.
tai sitten toisaalta tämmöistä niinku ajallista menetystä, mikä menee niinku tämän työnantajuuden hallinnointiin, ja henkistä kuormitusta tämä sosiaalipalvelu voi sille palvelun saajalle aiheuttaa. Ja me kysyttiin sitä, että milloin ollaan siinä tilanteessa, että oikeus välttämättömään huolenpitoon ei enää toteudu sillä tavalla, kun perustuslaki edellyttää. No siellä taustalla, mitä ei tuossa kuviossa lue, niin siellä vaikuttaa myös muun muassa meidän perustuslakivaliokunnan lausuntokäytäntö. Tästä henkilökohtaisesta avusta ei ole olemassa perustuslakivaliokunnan lausuntokäytäntöä, mutta sen sijaan toimeentulotuesta on. Eli toimeentulotuki ihan konkretisoi sitä oikeutta välttämättömään toimeentuloon. Ja siinä yhteydessä perustuslakivaliokunta on todennut, että niiden säännösten, jotka niin kuin koskee tätä toimeentulotukea, tulee olla riittävän kattavia ja täsmällisiä. Ja tämän nykyisen vammaispalvelulain säännökset näyttäytyy tästä näkökulmasta varsin ongelmallisena. No, tuossa kuviossa on mainittu sit myös tämä perustuslain 19 pykälän 3. momentti, joka tosiaan takaa tämmöiset riittävät sosiaalipalvelut. Tähän kohdistuu ensisijaisesti lainsäätäjän tämä velvoite riittäviä sosiaalipalvelujen järjestämisestä, ja se vaikuttaa taustalla myös tässä henkilökohtaisessa avussa. Eli myös tämän henkilökohtaisen avun työnantajamalli tulee olla riittävä tästä näkökulmasta. Joo, voidaan Pia vaihtaa seuraava dia sieltä sitten. Joo, no sitten kun me tätä tutkimusta tässä tehtiin, niin meille syntyi ajatus tämmöisestä jaosta. Me lähdettiin tekemään konkreettisesti jaottelua näistä häiriötilanteista. Ja me jaoteltiin ne työnantajan vaikutuspiirin ulkopuolisiin ja työnantajan vaikutuspiirissä oleviin. Tämä jako on siis puhtaasti teoreettinen ja se ei ole mitenkään suoraviivainen. Tässä meidän tutkimuksessa sen tarkoituksena on ennen kaikkea ilmentää ja selventää niitä perus- ja ihmisoikeusongelmia, joita tähän työnantajamalliin liittyy. Tämä termi on itse asiassa lainattu eduskunnan apulaisoikeusasiamieheltä. Tämä on ollut tällaisessa päätöksessä, joka on annettu viime heinäkuussa. Tämä päätös koski henkilökohtaisen avun ostopalvelua ja siinä ilmenneitä häiriöitä, mutta meidän näkemyksen mukaan analogisesti sitä tulisi soveltaa tai niitä oikeusasiamiehen antamia oikeusohjeita myös tähän työnantajamaan. Joo, se vasen kuva siellä kuvaa näitä työnantajan vaikutuspiirin ulkopuolella olevia häiriötilanteita. Siellä meidän tutkimuksessa on nostettu esiin kolme esimerkkiä. Siellä on tietyt henkilökohtaisen avun järjestämistavat. Ne on kaikki sellaisia, mistä ei ole suoraan säädetty vammaispalvelulaista. Sitten me puhutaan siellä tutkimuksessa myös tehtävien delegoinnista, tai oikeastaan siitä, kuinka nämä nykyiset säännökset, ja niitä ei oikeastaan ole olemassa säännöksiä tehtävien delegoinnista tässä henkilökohtaisen avun työnantajamallissa. Ja yksi keskeinen esimerkki, mikä tässäkin yhteydessä on syytä nostaa esiin, on isännän vastuu. Ja tosiaan tästä isännän vastuusta on säädetty vahingonkorvauslaissa. Ja se tarkoittaa sitä, että työnantajalla on ensisijainen korvausvastuu työntekijän aiheuttamista vahingoista. Työnantajalla on lähtökohtaisesti regressioikeus, eri asia sitten, että miten se tässä henkilökohtaisen avun tapauksessakaan konkreettisesti tapahtuu tai voisi tapahtua. Mutta huomiota tulee kiinnittää siihen, että tämmöisissä lievän tuottamuksen tilanteissa se vahinko jää aina työnantajan vastattavaksi. Ja tämä nykyinen vammaispalvelulaki ei ota suoranaisesti tähän kantaa, ja itse asiassa jos katsoo niitä järjestämissäännöksiä, niin nämä isännän vastuun kautta maksettavaksi tulevat korvaukset jää lähtökohtaisesti harkinnanvaraisiksi. Eli siinä vammaispalvelulain systematiikassa niitä arvioidaan lähtökohtaisesti muina kohtuullisina avustajasta aiheutuvina kustannuksina. Ja tämä isännän vastuu on tosiaan yksi hyvä esimerkki siitä, että täyttääkö tämä nykyinen vammaispalvelulaki tai sen soveltamiskäytäntö tämän välttämättömän
huolenpidon ja riittävä sosiaalipalvelun edellytykset. Meidän kokemuksen mukaan kunnat aika nihkeästi näitä isännän vastuun kautta tulleita korvauksia on suostunut maksamaan. Ja ihan yleisellä tasolla voidaan kysyä myös sitten yhdenvertaisuudesta, että toteutuuko se näiden eri palvelumallien välillä tässä isännän vastuussa. Koska tämä nimenomaan liittyy tähän henkilökohtaisen avun työnantajuuteen, eli muissa avuissa, näissä avun järjestämistavoissa, tämä ei tule niin kuin kyseeseen. Ja meidän näkemyksen mukaan, kun vähän asiaa kyseltiin muutamalta taholta, niin tämä olisi huomioitu niissä palveluhinnoissa, tämä isännän vastuu. Joo, ja tosiaan siellä on tuommoinen marionettinukke siellä taustalla, niin käytännössä voidaan sanoa, että aika usein nämä tilanteet, silloin kun puhutaan just tämmöisestä isännän vastuukaltaisista tilanteista, mitkä pääsääntöisesti on sen työnantajana toimivan vaikeavammaisen henkilön ulkopuolella, niin näyttäytyy sitten tämmöisenä marionettinukkeina. Eli vaikutusmahdollisuudet on sitten loppujen lopuksi aika pienet esim. Siihen, jos kunnassa palkkahallinto on järjestetty sillä tavoin, että henkilö ei voi esimerkiksi sitovaa työehtosopimusta noudattaa. Joo, sitten siinä on se toinen kuva, tämmöinen vähän seesteisempi, ja se kuvaa nyt näitä työnantajan vaikutuspiirissä olevia häiriötilanteita. Siellä meidän tutkimuksessa me on keskitytty aika pitkälle työsuhteen päättämistilanteisiin. Niitä on toki muitakin, mutta se on semmoinen keskeinen esimerkki ja se näyttäytyy myös Heta-liiton toiminnassa keskeisesti. No, tässä yhteydessä voidaan sitten sitä tämänhetkistä vammaispalvelulakia kritisoida siinä mielessä, että siellä on se ohjaus- ja auttamisvelvoite, joka kohdistuu avustajan palkkaukseen liittyviin asioihin. Se sanamuoto on näin ollen todella suppea. Ja toki täytyy huomioida perus- ja ihmisoikeusmyönteinen lain tulkinta, mutta näin keskeisiä asioita ei ehkä sen varaan voi jättää, viitaten myös tähän edellä mainittuun perustuslakivaliokunnan lausuntokäytäntöön. Mut joo, silloin kun tämä ohjaus- ja auttamisvelvoite on hoidettu taustalla kuntoon, niin työnantajalla on mahdollisuus olla niin sanotusti ohjaksissa, mitä se kuva yrittää siellä kuvata. Voidaan Mia vaihtaa seuraava. Joo, no sitten semmoinen yksi keskeinen seikka, mihin tämä meidän jaottelu vaikuttaa, tai mikä taustalla se vaikuttaa, niin kysymys siitä, että pitäisikö henkilön suostumus olla tähän työnantajana toimimiseen. Tällä hetkellähän ei käytännössä ole sellaista mahdollisuutta, että kieltäytyy työnantajamallista ja saa palvelua järjestettyä muulla tavalla. Ja vaikuttaisi siltä, että osassa kunnissa käytännössä ainut henkilökohtaisen avun järjestämistapa on se työnantajamalli. No, siinä meidän tutkimuksessa me esitetään, että se suostumus sisältyy sellaisenaan siihen perustuslain näihin kahteen säännökseen, mitkä me on keskeisesti nostettu esiin. Eli siihen oikeuteen välttämättömään toimeentuloon ja huolenpitoon ja riittäviin sosiaalipalveluihin. Siis nimenomaan tässä henkilökohtaisen avun työnantajamallin kontekstissa, ei yleisesti, mutta tässä yhteydessä. Ja taustalla voidaan sanoa, että jos lähtee miettimään sitä tilannetta sen oikeusjärjestyksen kokonaisuudesta, siellä oli aikaisemmin se ympyräkuva, niin meillähän on esimerkiksi oikeustoimilaissa pätemättömyysperusteita, joita käytännössä voidaan sanoa, että ne on mekanismeja, jotka estää yksilöä ajautumasta sellaiseen sopimussuhteeseen, johon hän on pakon alla joutunut. Ja toinen mielenkiintoinen näkökohta tässä yhteydessä on se, että siellä on se palveluseteli, joka mahdollistaa palvelusetelilain mukaan yksilöllä on oikeus kieltäytyä palvelusetelistä ja kunnalle syntyy silti velvoite järjestää se palvelu muulla tavoin. Ja palvelusetelimallissakinhan yksilö asetetaan tämmöiseen yksityisoikeudelliseen sopimussuhteeseen, mutta siinä tämä yksilö on heikomman asemassa, eli siellähän tulee kuluttajasuoja sitten taustalle. Mutta työnantajamallissa tilannehan on päinvastainen. Eli siellä on ne vastuut, mistä aikaisemmin on mainittu. Ja
heikomman asema kuuluu lainsäädännön nojalla työntekijälle. No, tämä suostumus, mikä tässä on, niin ei meidän näkemyksen mukaan kuitenkaan voi tarkoittaa sitä, että mentäisiin sillä tavalla sinne perusoikeuden ytimeen, eli sinne välttämättömään huolenpitoon ja tänne, että suostuisi vastaamaan ihan kaikesta. Eli esimerkiksi siitä, että on järjestetty työlainsäädännön vastaisesti tiettyjä palveluja ja yksilö vastaisi niistä. Mutta sen sijaan tämmöiset aidosti vaikutuspiiriin kuuluvissa tilanteissa voidaan katsoa, että yksilölle syntyy sitten esimerkiksi selonottovelvollisuus vaikka näissä työsuhteen päättämistilanteissa. Ja yleisellä tasolla, kun pohditaan tätä tilannetta, voidaankin todeta, että perus- ja ihmisoikeudet edellyttää, että siellä taustalla, ennen kuin henkilö lähtee sitä suostumusta antamaan, on se, että siellä on riittävä palvelusuunnittelu ja siinä yhteydessä tämmöisten tiedollisten oikeuksien toteutuminen varmistetaan, eli ymmärtää sen, että missäkin palvelussa on kyse. Siellä on riittävä ohjaus ja auttamisvelvollisuus, siellä on huolehdittu siitä, että tämmöiset yllättävät kulut, mitkä työnantajuuden kautta syntyy, tulee sitten korvattavaksi. Mikä se mekanismi sitten onkaan, niin se on sitten lainsäätäjän toki valittavissa. Ja lisäksi esimerkiksi tämmöiset tietyt tehtävien delegoinnit on tehty riittävän täsmällisesti. Joo, ihan seuraava slaidi sitten, eli ihan johtopäätöksenä. Johtopäätöksiä varten ollaan ihan oikeassa talossa. Tässä voidaan ensinnäkin todeta uudelleen ja uudelleen, että henkilökohtainen apu on vaikeavammaisille henkilölle kaikkein tärkein palvelu ja työnantajamalli takaa lähtökohtaisesti parhaiten itsemääräämisoikeuden. Mutta siihen liittyy näitä tässä esiteltyjä häiriötekijöitä ja ei sinänsä johdu työnantajamallista sellaisenaan, vaan ne johtuu esimerkiksi niukasta sääntelystä. Meillä on vähän säännöksiä, ne on hyvin avoimia, niiden pitäisi olla kattavia ja täsmällisiä. Tähän on selvästi lainsäätäjän tontilla oleva asia, että siinä on niin kuin yksi tutkimuksesta esiin nouseva asia, missä häiriötilanteita pystytään vähentämään. Toinen häiriötilanteiden aiheuttaja on puutteellinen hallinnollinen toimeenpano, että sitähän kunnat tekee. Mutta kunnat pitäisi pakottaa tilanteeseen, jossa esimerkiksi palvelusuunnittelussa ja päätöksissä otettaisiin kantaa henkilökohtaisen avun järjestämiseen paljon tiukemmin kuin nykyään. Samoin siellä pitäisi varmistaa, että esimerkiksi palkanlaskenta olisi niin kuin lainsäädännössä huolehdittu sillä tavalla, että se palkanlaskenta tulee hoidettua, että se ei jää sinne sitten avoimeksi. Sitten kolmas häiriötekijöiden aiheuttaja on perus- ja ihmisoikeusmyönteisen ajattelun vähäisyys. Kun lukee näitä päätöksiä ja seuraa keskusteluja, niin ei kauheasti henkilökohtaisen avun alalla puhuta perus- ja ihmisoikeuksista. Ja sehän on keskeinen haaste tänne lainsäätäjälle, että nyt kun vammaispalvelulaki tulee tänne, niin se viedään tuonne perustuslakivaliokuntaan. Ja toki siinä vaiheessa pitää sitten hallituksen esitystasolla olla jo kuituna näitä asioita. Me varmaan tässä vaiheessa kiitetään ja kiitetään etukäteen jo kaikkia, jotka ovat tänne suostuneet kommentoijiksi. Mä voisin kysyä teitä tässä meidän keskustelua myöhemminkin, että jos lainsäädäntö muuttuisi, niin mikä olisi teidän optimistinen arvio siitä, että kuinka nopeasti häiriötekijät poistuisivat? No jos vanhat merkit pitää paikkansa, niin aika nopeasti, jos katsoo sitä Jarmokin esittelemään 2009 muutosta, missä henkilökohtainen apu tuli subjektiiviseksi oikeudeksi, katsoo sen jälkeen henkilökohtaisen avun päätöksiä, niin hän on räjähtänyt käsiin. Kyllä lainsäädännöllä on siinä mielessä vaikutusta, että maata on lailla rakennettava tässäkin tilanteessa. Jarmo jatkaa tästä ja sen jälkeen tullaan 5 kommenttipuheenvuoroa ja sitten on kysymysten ja keskustelun aika. Anna-Maria.
Itse asiassa tässä vaikka mä luulin, että pikku on tuolla kaikallaan, mutta ei olekaan, mutta voidaan kuitenkin jo ihan hyvin aloittaa. Tässä itse asiassa voin kertoa, että vähän siitä taustasta tosiaan vielä vähän Jukka tänne tuossa kertoi, että millä kokemuksella ja ymmärryksellä me näitä asioita niin pohditaan. Niin omien laskujeni mukaan tällä hetkellä mennään semmoista tasoa. Ja jossa me tehdään noin 3000 tämmöistä keissiä käydään neuvonnassa läpi, jotka on niin kuin oikeudellisesti perusteltua ja neuvontakeissiä vuositasolla. Ja se tietysti antaa tämmöisen aika hyvän laboratorion meille arvioida tätä tilannetta, mistä kenkä puristaa ja mistä nämä asiat johtuu. Ja se on ollut Jukalle ja Tanjalle hyvä paikka sitten tätä asioita vielä läpi. Ja sitten tosiaan se, että ollaan panostettu vielä näihin asioihin, esimerkiksi tehty tämä tutkimus, jonka Jukka ja Tanja on toteuttanut, ja sitten meillä oli tässä aikaisemmin jo tämmöinen vammaisjärjestön yhteinen Laara-hanke, jossa me pohdettiin kuukausitolkulla näitä, joka on ihan oikein kuva siellä. Ja tämmöiseltä kokemustaustalta näitä asioita tähän on kasattu. No niin, ihan vielä kertaan, ettei vaan pääse unohtumaan, että henkilökohtainen apu on niin vaikeavammaisten kannalta tärkein yksittäinen palvelu. Ja että se antaa meidän yksilömääräämisoikeuden ja että toteutuu parhaiten kyllä tällä työnantajien perustuvan mallilla. Se ei sovi kaikille. Niille henkilöille, joille tämä työnantajien perustuva malli, niin se on... Mä ajattelen, että meillä tulee nyt paljon tämmöisiä niin kehittämisehdotuksia ja muuta tästä tutkimuksesta, kuinka paljon murhetta ja ongelmaa siihen työnantajuuteen liittyy. Täytyy muistaa, että se on kuitenkin positiivinen asia. Se on ihan älyttömän positiivinen asia. Ja se on se mekanismi, joka turvaa meidän itsemääräämisoikeuden. Ihan tämä meillä tuossa aika paljon isolta päällekkäisyyttä, eli mikä on ongelmien lähtökohta. Liian avoimet normit, mitä tuossa äsken käytiin läpi, liian vähäinen sääntely. Ja tuossa Marin kanssa juteltiin ennen tämän tilaisuuden alkoa ja muisteltiin niitä hetkiä, jolloin vammaispalvelulain nykyistä versiota sorvattiin. Niin meillä oli siellä aika hyvä semmoinen poliittinen pöhinä päällä ja me kerättiin sitten siinä toisessa kapina-hankkeessa 67 000 allekirjoittajaa nettiadressia ja me vietiin ne tuonne valtiosihteeri Volasen pöydällä se 67 000 nimeä, niin olihan se silleen vaikuttava asia ja siitä ne asiat lähti niin kuin liikkeelle. Ja ehkä pieni niin kuin koeponnistelu silloin olisi tuottanut paremman lopputuloksen, mutta hyvä, että mentiin eteenpäin. Sitä on 20 vuotta odotettu ja nyt kun ollaan kuitenkin nyt tässä niin kuin vajaa 10 vuotta, muutama vuosi ollaan jo harjoiteltu nykyisessä, niin voidaan nähdä näitä ongelmia, mitä tällä hetkellä on. Ja eli nämä avoimet normit ja sitten nämä puutteelliset hallinnolliset toimeenpanot ja sitten tämä lain tulkinta, mikä usein on, mistä voi jäätä ihmisoikeusmyönteinen näkökulma puuttumaan. Ja tärkein on tosiaan se niin kuin havaita se, että niin kuin aivan liian usein me kuitenkin niin kuin nähdään keskustelussa, että tämä työnantajamalli, että tämä nyt olisi niin kuin se ongelma ja kaikki, siinä on hirveästi ongelmia, mitä ei pystytä ratkaisemaan. Nämä asiat ei ole vaikeita. Tämä ei ole mitään tähtiä eikä rakettitiedettä ollenkaan. Tämä on ihan arkisia säädöksiä ja sellaisia asioita, joita on muualla yhteiskunnassa niin kuin samankaltaisia asioita kyllä saatu ratkaistua. Että mä en näe tätä tilannetta mitenkään toivottomana, etteikö me saataisiin tästä asiasta seuraavasta mallista paljon toimivampaa ja turvallisempaa. Meillä on vaan tuohon Tuori, mutta me otan vaan seuraavakin. Täällä on Karlo Tuori, joka oli meidän mukana myöskin silloin, kun me olimme tämä avustajakapina homma. Ja hän silloin analysoi silloisen perustuslain 19 pykälän 1 momentin suhdetta sen aikaiseen vammaislainsäädäntöön ja havaitsi siinä sen niin kuin ristiriidan. Ja se oli yksi niin kuin tausta,
kun lähti eteenpäin. Ja nyt jälleen Kaarlo Tuori tulee mukaan keskusteluun ja hän on antanut meille tämmöisen lausunnon, jossa et hän on sitä mielestä, että tämän tarvitaan lisää säätelyä ja että tästä tehtävien jaosta vammaisen kunnan välillä ja että on täysin kohtuuta, että vammainen joutuu työnantajana kantamaan taloudellista tai oikeudellista vastuuta ja, tai edes turvaamaan tai edes joutuu hakemaan työomioistuimesta regressio-oikeuksia, että Kaarlo Tuori jälleen näkee meidän aseman kirkkaasti tuolla ja kiteyttää oikeastaan hyvin tämän koko jutun tuolla muutaman rivin lausuntoon. Meillä on 10 esitystä siitä, että mitä me haluttaisiin nyt muuttaa tästä tutkimuksesta lähtien. Ja ensimmäinen asia on se, että tosiaan tehdä tämä valtiosääntöoikeudellinen arviointi, kun lainsäädäntöhanke on nyt vireillä. Ja tarkoittaa sitten sitä, että näitä perusoikeuksia ja valtiosääntöoikeudelliset kysymykset ratkaistaan. Vähän kun niitä on tehty siellä toimeentulopuolella, niin sama, eikö näin, että on sama ikään kuin tausta sillä asialla. Olenko ymmärtänyt oikein? Hyvä, että olen vahvistanut sivusta, että kyllä olenkin ymmärtänyt tämän asian oikein. Ja kun tässä tämä asialla on vaikutusta meidän oikeuksiin niin vahvasti, niin sen takia on syytä tehdä tämä perusoikeudellinen arviointi nyt uudessa lainsäädäntöhankkeessa. No ensin sitten toiseksi, että me halutaan kuitenkin, että tämä työnantajamalli säilyy, mutta että sitä säädellään täsmällisemmin tulevassa laissa. Ja lakitasolla tulee varmistaa muutamia asioita. Ensinnäkin tämä suostumus, mistä Jukka-kin äsken puhui, on tärkeää, että ihmiset ei niin vastentahtoisesti tai ymmärtämättä ja liian vähäisellä tuella laiteta tähän työnantajan asemaan. Ja että myöskin, että häiriötilanteissa turvataan avun saantia. Näitä häiriötilanteita voi olla esimerkiksi sellaiset, että jonain päivän avustaja ilmoittaa, että minä tulen muutaman päivän tässä sairaana ja se on ihan normaali elämän tilanne ja kuitenkin ihmiset pitää pystyä toimimaan ja jatkamaan elämäänsä turvallisesti. Kolmantena asiana on tämä hallintomallin tekeminen. Tämä on minusta vähän niin kuin erikoinen tilanne. Mä olen verrannut, että meillä on monissa kunnissa sellainen hallintomalli tämä henkilökohtaisen avustajajärjestelmän toteuttamiseen, joka tuo mulle mieleen sellaisen hallinnollisen ulkomuseon Petroskoista vuodelta 1972. Vain Helminta on kuultu. Että edelleen lasketaan nauhanlaskimella ja sitten soitetaan, että miten lomapalkat lasketaan. Missä maassa me oikein saadaan tällaisia puheluita? Ja nämä kyllä pitäisi saada kuntoon. Ja kun mä pannaan sinne kriteerit, että tietyt asiat on saatava toimimaan, niin sitten siihen syntyy joku mekanismi, jollakin välkivän täytyy saada toimimaan. Ja tässä on osittain ehkä taustalla se, että kuntien hallintomallit on tehty kuntien tapaan toimia heidän työehtosopimuksiinsa ja kaikki tällaisia viritettyjä ja heidän palkanmaksun laskenta aikataulutinsa ja niitä on vaikea sitten saada toimimaan. Ja kuitenkin tämä on ollut sitten vähän semmoinen B-luokan kysymys siellä kuntien hallinnon sisällä selkeästi. Että nämä ei ole ollut niin tärkeitä, että avustajan palkat lähtee ajalla ja että ne on oikein. Että niissä on jatkuvasti niin kuin ongelmia. Mä en usko, että tässä maassa palkkalaskelmana ja tämmöisten muiden hallinnollisten asioiden ratkaiseminen olisi vaan niin kuin ylitsepääsemätön ongelma. Muuten puheet suuresta suomalaisesta osaamisesta voidaan kyllä ehkä niin kuin sitten unohtaa. No sitten on tämä tuen saaminen, että tämä työnantajuus, niin kuin Jukka tässä kertoi, niin tässä on 10 erilaisia normeja ja niiden ala-alakohtia, mutta tässä on paljon tietämistä. Ja mä en tunne yhtään, niin kun yritysmaailmassa itse toimia, mä oon miettinyt, että mikä sitten niin kuin normaali joku liiketoimintayksikön johtaja, niin mitä hän tietää näistä työoikeudellisista kysymyksistä ja kuinka laajasti täytyy tietää. Siellä on se HR-osasto kyllä, joka auttaa ja se liiketoimintayksikön johtaja voi paneutua siihen niin kuin johtamiseen ja niin kuin siihen työnantajatoimisen ydinkysymykseen siitä, että millä tavoin pidetään henkilöstö motivoituneen, miten saadaan asiat yhteensä toteutumaan tehokkaasti ja järkevästi ja hyvässä hengessä. Sen sijaan meidän täytyy niin kuin
monista asioista sitten yrittää ottaa itse selvää ja tämän asian ratkaiseminen jollakin lailla niin kuin on ehdottoman tärkeää. Ja tässä voi olla jonkinlainen rooli kansalaisjärjestöillä, me tehdään tätä osittain RAY:n rahoituksella, mutta myöskin kunnan roolia tässä on niin kuin selvitettävä. Ja mikä se onkin sitten se taho, julkisen vallan taho, että nyt kun me puhutaan tästä sote-uudistuksesta, niin olisi ehkä järkevä harkita, että nämä asiat olisivat kokonaan tätä kuntasektorilta irrotettaisiin mahdollisimman pitkälle ja mentä sitten sinne isompiaan yksikköön, jossa osaamista sitten voisi ajatella, että voidaan sitten saada aikaan. Että tietysti pienissä kunnissa näitä yksittäisiä päätöksiä on harvakselta ja sosiaalityöntekijät ei kyllä mitään työoikeuden asiantuntijoita noin yleensä tulee, eikä semmoista ehkä kovin pitkälle voi odottaakaan. No sitten puhuttiin jo tästä niin kuin vahingonkorvausvastuusta. Tämä on aika raju vastuu, mikä meillä kaikilla työnantajilla on. Ja se on sellainen, mitä et pääse karkuun millään. Ja niin kuin, jos sattuu, mä kuvan tätä asiaa esimerkiksi sillä tavalla, että kun ulkomuodossa näkee, että mä tykkään grillata. Nyt grillataan. Ja sitten jos mä sanon avustajalle, että okei, että sammutetaan tuo grill. Ja joo, kyllähän sammutti sen ja sitten käsitellään tuhkat enää. Ja jos ei se sammunutkaan kunnolla, mä voin vielä kysyä, että ootko varma, että sammut? Joo, kyllä sammut. Ja siellä kytemä ja nyt siellä mökin vierellä sitten kyte ja vai sitten paljon mökkiä ja pari naapuriin. Ja meni vähän metsään muuta. Sitten voi tulla todella kallista grillaamista. Ja nämä ovat tämmöisiä asioita, joita ei tapahdu ihan hirveän usein isossa mittakaavassa, mutta niitä tapahtuu isossakin mittakaavassa joskus. Ja tämä on niin kuin joku tapa hallita riskiä. Meillähän on niin kuin erilaisia niin kuin riskiä, puhutaan pulverointista siitä, että me voidaan jakaa riskiä. Yksi tapa tässä voisi esimerkiksi olla se, että me on joku rahasto tai joku muu tällainen, johon niin kuin pannaan 0,5% tuntipalkasta johonkin rahastoon, josta sitten katsotaan jotain riskiä tai joku muu malli hoitaa tätä asiaa. Mutta yksittäisen ihmisten kohdalle tämä on kohtuuton riski. Et siinä voi mennä niin kuin koko pelkeä elämästä sekaisin tai että koko suomalaisuus voi olla tässä viipasimella ja se on ihan kohtuuton. Ja jälleen niin kuin voi ajatella, että onko se omaisuuden suoja meidän osalta sitten samalla tavalla kuin muiden kansalaisten. Ja tämä on tämmöinen ihmisoikeuskysymys. No sitten on kustannuksia tai erilaisia, joita meillä kuitenkin tähän sinänsä on maksuton palvelu, mutta mitä vaikea vammaisempi sä olet, sitä enemmän sä joudut käyttämään avustajaa. Ja sitten ihan työsuojelun määräykset tuo tiettyjä standardeja siitä, että mitä siellä kotona täytyy olla. Siellä täytyy olla erilaista suojavaatetta ja käsinettä. Ja voi olla myöskin niin kuin ihan erillinen tila on niin kuin järjestettävä avustajalle. Ja sitten alkaa kyllä yllättää niin kuin kaikki sellaiset, niin kuin, sulla on viisinkertaiset, vessapaperilla sulla on viisinkertaiset niin kuin muut kulut, jos sulla on niin kuin paljon avustajia, jotka sun omassa kodissa toimii. Ja tämä voidaan ihan osoittaa, että kustannukset nousee aika paljon. Ja näiden välillisten kustannusten osalta on niin kuin tärkeää. Ja toiseksi että tässä on niin kuin eroa myöskin sitä, että missä katsotaan niin kuin näiden välillisten kustannusten osalta, mikä on normaalia elämänmenoa. Ja toisella kunnilla on sitä, että sä et missään tapauksessa voi käydä ruotsin risteilyllä avustajan kanssa, että se ei ole normaali elämä, että ihminen lähtee kotistaan semmoisen risteilylle saakka. Me toisella kunnilla taas lähtee aika fiksusti siitä, että silloin tämän tapahtuva ulkomaanmatka on niin kuin ok ja avustajat korvattavat kustannukset, että kun taas tottanut korvattavaksi. Ja tästä esimerkiksi plussaa Helsingille ja miinusta joillekin muille kunnille, että tässä on eroa ja tähänkin olisi hyvä sitten ottaa kantaa. No sitten tietysti tämän, niin tämän henkilökohtaisen avun järjestämisvastuudelle kohdentaminen, jossa tässä on nyt hyvä miettiä sitä, että nyt säädettäisiin tosiaan sellainen taho, joka pystyisi tätä asiaa niin kuin käytännössä toteuttamaan. Ja nyt nähdään sitä, että joillakin kunnilla ja aika monillakin kunnilla tässä on sekä osaamiseen että joillakin myös tahtoon liittyviä haasteita. Ja se, että kunta ei ehkä nyt ole sitten se kaikkein paras taho niin jatkossa. Et jos tulee niitä niin sanottuja leveämpiä olkapäitä ja hartioita kantamaan sosiaali- ja terveyspuolen palveluissa vastuuta, niin tämän olisi ehdottomasti sellainen asia, joka kannattaisi sitten siinä rytäkässä viedä sinne. Sitten määrällinen riittävyys. Meillä on edelleenkin, niin tällä hetkellä kun nämä säädökset on niukkoja, niin meillä on esimerkiksi kaikkein vaikeavammaisten
kuvattujen henkilöiden kohdalla on vaikeuksia saada riittävää apua toteutumaan. Tämä tilanne on parantunut paljon viime vuosina, että ihan semmoista kaikkea räikeimmästä on niin kuin, että saatu pois, mutta niitä edelleen jonkin verran tulee iso, niin kuin vaikeistikin. Ja tämmöiset määritelmät sinne lakiin ehkä tarvittaisiin ylipäänsä saada, että nyt on jälleen nyt on tullut ehkä semmoisia niin kuin tendenssejä, että erässä vielä alkavassa pääkaupunkiseudun lähistöllä olevassa kunnassa otettu tulkintoja, jossa vaikeavammaiset henkilöt. Tätä ei oikeastaan tarvitakaan tätä henkilökohtaista apua, kun tämähän onkin hoivaa, kun sinua ihan autetaan vessassakin saakka. Että hyvä tavaton, että tämmöisiä niin kuin mielenkiintoisia omia tulkintoja laista alkanut ilmenemään. Ja siinä mielessä jälleen ehkä vähän enemmän määrittelyä, että mitä asiat ovat ja mitä eri palvelut ovat ja kenellä ne kuuluvat. Ja sitten ihan semmoisen käytännön toteutuksen siitä, että ihmiset saa sellaista apua ja palvelua, kun tarvitaan. Että kun meillä on nyt vammaislakin yhdistäminen menossa ja meillä on mukaan tulevassa sellaisia henkilöitä, jotka tarvitsevat siinä avun muotona myöskin tukea päätöksenteossa ja ohjaamisesta, jotka asiat, jotka ovat perinteisesti olleet vammaispalvelulain ulkopuolella, niin ihan tehottoman jees, mutta jollakin eri nimellä, että me voidaan tunnistaa kahden eri sisältöiset palvelut, jotka ovat keskeisesti niin kuin eri sisältöisiä ja ehkä tehdään sitten niin kuin myöskin niin kuin eri työratkaisuina, että me voidaan antaa niin kuin vastuutuksia avustajan kohtaan, että mikä on sun tehtävät ja toisaalta, jos tähän pitää palveluna, niin myös kilpailutuksissa muissa voidaan lähteä sitten, että okei, että onko se vain niin kuin sellaista, jos työnantajan direktiovalta on sille ammaisilla henkilöillä itsessään, vai onko odottaako avustajalta jonkinnäköistä panostusta näiden tehtävien muodostamiseen ja niin kuin tämmöistä itseohjautuvuutta enemmän siinä tilanteessa. Ja sitten sanotaan, että tämä on niin merkittävä asia jo yhteiskunnassa, että olisi syytä tämän osaamisen kehittämisen tällä alueella tutkimustoiminnan käynnistämiseen ja koulutuksen ja tämmöisiä asioita organisointiin, että mä oon yrittänyt puhua monessa kohtaa, että me tarvitaan työnantajien osaamisen nostamista, mutta me tarvitaan myöskin näiden asioiden niin kuin tutkimista. Nyt kun me ollaan tehty tämä ensimmäinen isompi oikeudellinen tutkimus tästä asiasta, me huomataan, että syntyy monta lisäkysymystä, jotka olisi todella tärkeää jatkaa niitä tutkimusta, jotta me voidaan jälleen kehittää tätä kokonaisuutta ja viedä eteenpäin. Mutta että puuttuu nyt vähän semmoinen niin kuin areena, jossa näitä asioita tutkittaisiin ja näitä asioille tuleva rahoitus sitten. Että näihin myös valtiovalta voi jollakin lailla yrittää vaikuttaa. Ja sanotaan, että lopuksi sillä tavalla, että tämmöiset terveiset, että apu on yhteiskunnallisesti ja merkitykseltä ansainnut mun mielestä uuden ja turvallisemman toteutuksen. Tämä on hieno juttu, tätä kannattaa viedä eteenpäin. Uudistukset määrittävät meidän itsemääräämisoikeuden ja toimintamahdollisuuksien perustan ja pitkäksi aikaa eteenpäin. Sitten nämä on asioita, mitä kannattaa panostaa. Kiitos. Haasteita on valtavasti, mutta nappaan kiinni tuolta yhdestä positiivisesta asiasta, jonka sanoit, kun mainitsit, että henkilökohtaisen avun riittävyys, että siinä on tapahtunut parannus. Mistä se parannus johtuu? Sitten yksinkertaista seikasta, että 2009 voimaan tullut nykyinen vammaispalvelulaki asetti kuitenkin jonkinnäköiset määritteet sille, että millaista, mikä määrä sillä avulla pitää tulla ja jotkut tietyt avaajat myöskin, että kyllä se on niin kuin, säädökset ovat antaneet siinä paremman selkäneen kannalta. Siinä taas toistuu tämä lainsäädännön merkitys. Selvä. Sitten jatketaan kommenttipuheenvuoroilla. Ensimmäinen sen kommenttipuheenvuoron tulee pitämään oikeustieteen tohtori, presidentti Pekka Hallu. Kiitoksia puheenjohtaja ja hyvät seminaarin tilat ja osanottajat. Ensimmäinen esitän lämpimät kiitokset, että olet tässä Etaliiton tilaisuudessa mukana ja onnitella Tanian ja
ja Jukan hyvin merkittävää tutkimusta, joka avaa valtiosääntökysymyksiin. Minun mielestäni se avaa ihan uuden polun. Ei näitä niin kuin juuri työnantajan mallin valtiosääntökysymyksiä ole sillä tavalla tutkittu, niin kuin Jukka tuossa äsken kertoi. Tuon tutkimuksen nimihän on niin kuin Vieteri-Jukko-dilemma ja niin edelleen. Te varmaan odotatte eläkeläisukolta jotain semmoisia vähän yleisempiä visioita. En mä enää taivu ihan vieteriksi sillä tavalla. Enkä niin kuin tanssiinkaan, mä oon ollut enemmän niin kuin soittopuolella ja katsellut niin kuin haitarin takaa kuin muut tanssiin. Ja siinä mielessä nämä asiat on silti mulle tuttu ja lähipiirissä on kyllä vaikeavammaisia ihmisiä ja olen hyvin suurella tunteella ja lämmöllä katsellut näitä asioita ja yritän olla, jos vahvasti jotain apua, tukemassa näitä uudistuksia, jotka minusta on kyllä merkittävä. Jos te sallitte vielä semmoisen ihan alkuun niin kuin semmoisen arvopuheenvuoron kaltaisen näkemyksen, kun olen viime vuodet aika paljon reissannut maailmalla ja nähnyt hyvin paljon nimenomaan vammaisten ongelmia Keski-Aasian maissa, joissa ei ole päästy ollenkaan edes näin pitkälle niin kuin meidän maassamme. Tulee mieleen semmoinen visio, että länsimaissa aika usein, jos nyt vähän filosofoidaan, niin katsotaan niin kuin se on Locken tapaan niin kuin vapautta valtiosta ja pyritään turvaamaan ihmisten vapausoikeuksia, mutta minun mielestä se toinen näkökulma on tämä, sanotaanko ranskalaisen valistus- ja filosofian rousseaulainen näkökulma, että itse asiassa julkinen valta, valtio, kunnat pitää vetää juuri vastuuseen näiden oikeuksien toteutumisesta. Niitä täytyy katsoa yhteisinä yhteiskunnassa kysymyksinä, eikä hakea näitä vastakohtaisuuksia. Mielestäni vielä, jos otan yhden ihan yleisen lähtökohdan tähän alkuun, on se, että semmoinen tutkimus niin kuin tämäkin, joka avaa inhimillistä näkökulmaa juuri ihmisten niin kuin itsenäisen elämän edellytyksiin. Se on juuri sellaista tutkimusta, mitä tässä maassa enemmän kaivattaisiin. Aika helposti asiat kääntyy niin kuin järjestelmiin, instituutioihin ihmisten sijasta. Ja itse asiassa instituutiot ja järjestelmät on tehty, että ne auttaa ihmisiä heidän asioissaan. Siinä mielessä, mutta tässä on vähän semmoista, niin kuin sanotaan, Olaus Petrin, tai kumpi teistä taisi sanoakin, vähän niin kuin oikeuden ja kohtuuden näkökulmaakin. Tässä on semmoista Olaus Petrin kaltaista näkökulmaa myöskin mukana, että kyllä semmoinen, joka ei ole kohtuullista, ei se oikeastaan voi olla kunnolla toimimaan lainsäädäntöäkään, vaikka me olemme tietysti hyvin lakisidonnaista kansaa ja lakien rajoissa ratkaisuja tehdään, niin jos kuitenkin aina etsiä sieltä lain rajoista ja sisäpuolelta mahdollisimman oikeudenmukaisia ratkaisuja. Mä allakirjoitan hyvin mieleeni sen lähtönäkökulman, joka tuli tässä oikeastaan kaikissa puheenvuoroissa, että ongelmat ehkä enimmäkseen liittyvät lainsäädännön puutteellisuuteen, näihin aukkoihin. Toisaalta ne liittyvät hallinnolliseen toteutumiseen, joka taas on korostunut, kun kunnat säästää ja käydään säästötalkoita ja oikeastaan on niin paljon huolta kuntauudistuksista, sotesta ja kaikesta, niin hyvin helposti unohtuu nämä kunnan perustehtävät, millä tavalla saadaan kuntalaisten auttaminen ja nämä tukimuodot kunnan toimivaksi. Ja sitten kolmas on tietysti tämä perusoikeusmyönteinen ja ihmisoikeusmyönteinen ajattelutapa, joka kestää kyllä aika kauan, kun se omaksutaan. Kun mä olin aika lailla keskeisesti mukana valmistelemassa perusoikeusuudistusta, joka sitten toteutui vuonna 1995, niin siitä pari muistikuvaa. Valmistelussahan pyrittiin nimenomaan perusoikeussäännösten sovellettavuuden lisäämiseen ja yksityisten ihmisten mahdollisuuksia lisäämään, että voidaan vedota perusoikeussäännöksiin. Perustuslakivaliokunta, jonka puheenjohtaja juuri tuli tänne joukkoomme, niin otti mietinnössään aika hyvin kantaa siihen, että perusoikeusmyönteinen
lain tulkinta on se, jota myöskin tavoitellaan, koska eihän perusoikeudet ollenkaan aina sisällä tarkkoja säännöksiä, miten asiat on ratkaistava, vaan ne antaa linjauksia, suuntaviivoja ja sitten tavallinen lainsäädäntö toteuttaa näitä oikeuksia. Mutta kun TSS-oikeuksia otettiin mukaan perusoikeusuudistukseen, niin kyllähän siellä nimenomaan tämä 19 pykälän 1 momentti on subjektiivisen oikeuden ihan oikeastaan esimerkki, koska siinä on taattu nimenomaan oikeus toimeentuloon, huolenpitoon, ja sen pitää olla riittävää, niin kuin perustuslakivaliokunta on linjannut. Toinen tämmöinen subjektiivinen oikeus oli tietysti maksuton perusopetus vanhan kansakoulupohjan, joka on meillä vanhaa perua, mutta erittäin tärkeä on juuri tämä 19 pykälä, jonka varaan minun mielestäni nämä lainsäädännön puutteet täytyy ratkaista. Ei niinkään omistusoikeuden säännöksen pohjalle, muistan kuin siitäkin tämän tutkimuksen valmisteluvaiheessa vähän keskusteltiin, että olisiko joku tämmöinen perusoikeuskonkurrenssi, aika hieno sana, että olisiko omistusoikeuden suojasta jotain tukea näihin. Tietysti on, jos herätetään kysymys, niin kuin äsken puheenjohtaja kysymys, että onko omistusoikeuden suoja sama kaikilla, onko vammaisilla yhtä hyvä omistusoikeuden suoja kuin muilla. Tuohon omistusoikeuden suojasäännökseen 15 pykälään liittyy se ehkä tavallaan ongelmakin, että sehän on hyvin niukka. Se toimii kaikissa tilanteissa. Useimmissa maissa on lueteltu omaisuuden laajaa ja tehty monimutkaisempia omistusoikeuden suojasäännöksiä, mutta Suomessa se on historiallisista syistä. Se on tämmöinen yleisluontoinen, se turvaa tietysti työntekijän erääntyneitä palkkasaatavia, eläke-etuuksia, se turvaa myös eräitä sopimussuhteita, mutta se turvaa myöskin tietysti työnantajan oikeuksia, mutta sen pohjalta hyvin vaikea ratkaista käytännön ongelmia tai myöskään rakentaa lainsäädäntöä, koska semmoinen erityislainsäädäntö saattaisi tuoda enemmän ongelmia kuin ratkaista asioita, koska aina löytyy sitten näiden erityissäännösten kääntöpuolella ja ongelmia. Eli minun lähtökohtani tähän tutkimuksen arviointiin on se, että niin kuin on tehtykin, se täytyy hyvin kiinteästi sitoa tähän 19 pykälän 1 momenttiin, eli juuri siihen, että jokaisella on oikeus välttämättömään huolenpitoon ja toimeentuloon. On totta, että tämä toimeentulopuolta on enemmän arvioitu, siitä on enemmän perusoikeus. Perustuslakivaliokunnan mietintöjä, lausuntojakin. Taitaa olla ihan ensimmäinen kerta, kun tämä työnantajamalli tulee tällä tavalla valtiosääntöoikeuden tarkasteluun. Mutta siinä on tämän tutkimuksen semmoinen suuri ansio, että se nostaa juuri henkilökohtaisen avun työnantajamallin sille tasolle, mihin se kuuluu, että arvioidaan, onko se riittävää, onko se riittävän yksityiskohtaisesti säännelty ja miten voidaan sitten näitä ongelmatapauksia, jotta sitten kieltämättä ikään kuin vietäjukon tapaan tätä kuupattelua, miten niitä voidaan ratkaista. Mä otan yhden ajan ja huomaatte, että tämä on paljon tyylisempi puheenvuoro kuin nuo edelliset, kun mulle kuviakaan on tuollainen kaunis värikuva. Kuitenkin käytetään sitä tässä taustalla. Otan tuota yhden mielestäni aika tärkeän näkökulman. Se on tämä isännän vastuu ja vahingonkorvauskysymykset. Mä aikanaan kirjoitin opiskeluaikana niin sanotun tutkielman kunnan vahingonkorvausvastuusta. Ja mä olin innostunut silloin 60-luvulla siitä, että kunnan vahingonkorvauskysymyksiin saataisiin yksinkertaisempi menetelmä kuin mennä käräjäoikeuksiin, käydä muodollista kaksi asianosaiskamppailua siitä, kuka korvaa mitäkin. Ja sitten kun saa tuomion, menee ulosottomiehelle ja sitten jos saa jotain korvausta tai ei, niin siihen aikaan oli virityksiä, että näitä kunnan vahingonkorvauskysymyksiä olisi liitetty myöskin kunnallisvalitusten yhteyteen. Että jos on itse asiassa sen pääkysymys on selvästi ratkaistavissa, niin miksei se vahingonkorvauskysymyskin
tapahtuu siinä sitten sivussa ja ratkaista, että kunnalla olisi laajempi vahinkorvausvastuu kuin itse asiassa käräjäoikeuden kautta on hyvin harvoin mahdollista saada, koska kulut on isot ja menettely on aika monimutkaista. Tähän ei kuitenkaan menty, vaan tämä on yhteispohjoismainen vahinkorvauslainsäädännön periaate, että sitova päätös vahinkorvaukseen haetaan käräjäoikeudesta ja eikä sitä voi ratkaista tuolla hallintolainkäytöntuomioistuimessa. Mutta sehän ei estä sitä, että kunta voi vapaaehtoisesti maksaa korvausta tai ottaa huolehtiakseen jostakin eduista tai riskeistä. Ja mä muistan omalta KH-kaudeltani monia sellaisia tapauksia, joissa me nimenomaan kun kunnissa on epäselvyyttä tästä, niin kirjoitimme sen ulos, että vaikka vahingonkorvauksen sitova määrääminen vahingonkorvauslain mukaan kuuluu käräjäoikeudelle, se ei estä kuntaa maksamasta, jos se katsoo olevan siihen velvoitettu tai muuten kohtuullista maksamasta tätä korvausta. Mä tiedän, että kunnat nykyisin on aika niin kuin tiukkoja lähtemään, ellei nyt ole ihan selvää tapausta, niin semmoiseen laajempaan korvausvastuun myöntämiseen, että siinä mielessä tämä isänä vastuu on yksi ehkä niitä semmoisia suurta kysymyksiä, jotka liittyy tähän työnantajan malliin. Mulla on aika pitkä juttu, tässä olisi ihan tylsiäkin kohtia, vielä tylsempiä, mutta mä vielä mietin, mikä siinä olisi olennaista. Mä jo sanoin tästä omistusoikeuden puolesta, että tottahan se on tämmöisen maan yksi niitä perussääntöjä talouden pohjan luomiseksi, mutta sen vinkin mä antaisin, että näitä lainsäädännön täydennyksiä pitäisi ajaa juuri 19 pykälän kautta, niin kuin tutkijat on tähän nyt sitten päätynytkin, koska heti kun mennään sinne omistusoikeuspuolelle, niin sitä tulee monta kokkia ja sitten se asia monimutkaistuu. Pitää saada niin kuin juuri tähän riittävän toimeentulon, huolenpidon, avun piiriin ja sitä kautta saada nämä lainmuutokset. Yksi, joka antaa ehkä vähän näkökulmaa siihen, joka pitäisi taas uudestaan kaivaa esille, niin silloin kun perusoikeuksia uudistettiin 1993, niin silloinhan käytiin keskustelua siitä, että olisiko 19 pykälää yhdistettävä sinne eksistenssiminiminä sinne oikeudesta elämää koskevan säännöksen yhteyteen. Tähän ei perustuslakivaliokunta minusta aivan oikein mennyt. Meitä oli paljon siellä valmistelijoita kuulemassa ja kuultavana, ja me tuosimme sitä, että sen täytyy olla itsenäinen säännös, ja joka on tämmöinen perussäännös sosiaaliturvan kehittämiselle. Minusta siitä voi vetää sen johtopäätöksen juuri, että se ei ole vain eksistenssiminimiä, vaan se on lainsäätäjään, julkiseen valtaan kohdistuva vähän laajempikin velvoite järjestää toimeentulon huolenpito tasolla, joka on riittävää, ja siinä mielessä perustuslakivaliokunta on tätä joissakin lausunnoissaan kehitellyt. Että minusta siinä on se pohja, mitä asia olisi sitten vietävä eteenpäin. Tuossa äsken oli monia semmoisia kehittämisideoita, melko yhtyä niihin oikeastaan kaikkiin, koska ne on hyvin harkittuja ja tuo sen ongelmatilanteen esille. Yksi, joka pisti mun silmään, joka olisi ehkä hyvin tärkeä, on se, että kun lakitasolla on kerran aukko, nimenomaan isänä vastuun riskien kannalta seuraamus voi olla kohtuuttomia, niin ehkä joku tämmöinen vakuutustyyppinen tai yleinen julkisemmalla huolehdittava tai sillä taustalla olisi sitten se oikea malli. Sehän tarkoittaisi myös sitä, että silloin mahdolliset riidat, joita käytäisiin sitten kunnan ja vakuutuksen antajan välillä, niin ne olisi juuri heidän välillä.
ja silloin ei ikään kuin vedettäisi työnantajamallin sitä todellista subjektia, eli vaikeavammaista, joka on saanut sen työnantajamallin oikeuden, niin ei vedettäisi näihin riitoihin mukaan, vaan voisi keskittyä juuri siihen oman elämänsä järjestämiseen, työn johtoon, valvontaan, ja silloin nämä riskit voisikin mennä näin mielellään riitelee vakuutusyhtiöt ja kunnat keskenään. Se meni niin kuin heidän kontolle. Taitaa olla minun aikani suunnilleen lopussa, mutta jos näin sallitte, mä vielä sanon tässä ihan loppuun, kun tämä on melkein kuin väitöstilaisuus, kun nämä väitöskirjatekijät on tehnyt mittavan tutkimuksen ja avannut uuden näkökulman valtiosääntöoikeuteen, niin kiittäisin heitä erittäin tarkasta ilmaisutavasta. Se on hyvin hiottua se teksti, mitä on ollut kilo lukea. Myöskin tähän tämmöisen niin kuin entisen juristin ihan yksityiskohtiin rettäessä menekään, mutta juuri se ilmaisutavan tarkkuus, että siinä on löydetty se visi, mistä tässä on kysymys. Eli liian avoimet normit, niitä pitää täydentää. Sitten tämä hallinnollinen toteutus, eli nämä moninaiset erilaiset kunnat ja ehkä vähän vanhanaikaiset käytännöt ja sitten tämä perusoikeusmyönteisen ajattelutavan ottaminen mukaan yhä selkeämmin. Ja se tulee juuri sillä tavalla, kun tämä nostetaan nyt keskusteluun esille ja perustuslakivaliokunta varmaan tähän omalta osaltaan tulee mukaan. Jos sopii, niin minä tässä yhdessä kiitän myöskin paitsi kumpaan kirjoittajien tuota juttua siitä, että mä kirjoitin vammaisasioista Keski-Aasiaan kirjan, jota on jaettu siellä tuhansia kappaleita. Ja tämä Jukan osuus oli siinä erittäin merkittävä ja oli oikein mukava tehdä yhteistyötä, niin kiittäisin häntäkin tässä. Ja sanoisin, että tämä suomalainen aika moderni vammaisajattelu, se on hyvää vientitavaraa tuolla maailmalla ja itse asiassa meidän tässä on tämä omakin nurkkakunta täällä kuntoon. Onnea matkaan meidän mielelläni ammattiasi, jotka on sun kivoa tehdä. Erinomaista, kiitos paljon vientituotteita Suomelle, mikä on tervetullutta tänä taloudellisena aikana. Seuraava kommenttipuheenvuoro otetaan Johannes Koskiselta, perustuslakivaliokunnan puheenjohtajalle. No, kiitoksia. Voin oikeastaan oikeastaan aika tavalla viittaamalla emeritus-presidentti Albertin puheenvuoroa edellä. Noin pikaisen lukemisen perusteella niin nämä valtiosääntöoikeudelliset arvioinnit, argumentit, mitä tuossa esityksessä on, ovat aika lailla kohdallaan. Siinä on kuultu valtiosääntöeksperttejä. Perustuslakivaliokunnan tulkintoja tästä henkilökohtaisesta avustajajärjestelmästä ei liiemmin ole, että silloin kun tämä 2008 säädettiin, niin siinähän tavallaan perustuslaillista toimeksiantoa toteutettiin oikeaan suuntaan, eikä siihen sisältynyt sitten semmoisia rajanvetoja tai muita, vaan pääsääntöisesti todettiin, että se on oikean suuntainen uudistus siinä tilanteessa. Ja korostettiin sitä, että se täyttää tätä perustuslain 19 pykälän 1 momentin määräystä, että jokaisella, joka ei kykene hankkimaan ihmisarvoisen elämän edellyttämään turvaa, on oikeus välttämättömään toimeentuloon ja huolenpitoon. Ja sitten on säädetty, että jokaisella on riittävät terveyspalvelut taattava. Perustuslakivaliokunta korosti, että tämä palvelujen tason lähtökohtana pitää olla sellainen, että se luo jokaisen ihmisen edellytykset toimia yhteiskunnan täysivaltaisena jäsenenä. Ja tämän perustuslaisen toimeksiannon täyttämiseksi sitten on tietysti tämä yksityiskohtaisempi lainsäädäntö ja siellä nämä kaksi mallia. Niin kuin tuossa äsken Pekka Halberg viittasi, niin nämä tulee arvioitavaksi tarpeen mukaan vasta mahdollisen hallituksen lakiesityksen kautta, minkälainen muutos tähän henkilökohtaisen avun järjestelmään sitten tarvitaan. Ehkä tämmöisenä yleissuosituksena olisi se, että tämähän on joka tapauksessa hyvin erityislaatuista lainsäädäntöä.
niin silloin ei kannata ehkä kauheasti rajoittua niihin olemassa oleviin konstruktioihin, on sitten työsopimussuhteen direktio-oikeudesta kysymys tai siitä, että mikä on normaali asioissa kunnan tai viranomaisen toimivalta tai mahdollisuus luovuttaa direktio-oikeutta toiselle. Mä näkisin, että nämä on kumpaakin puolta kehitettävissä hyvin vapaasti. Että kun on tämmöinen erityislainsäädäntö, niin voidaan ihan niistä objektiivisista oloista lähteä muokkaamaan sitä systeemiä, eikä lähteä väkisin sullomaan tarpeita tämmöiseen olemassa olevaan kehikkoon. Tässä on nyt pyritty tätä työnantajamallia kehittämään sitten semmoiseksi, että se olisi maksimoisi vaikeavammaisen itsemääräämisoikeutta ja minimoisi riskejä. No se on tietysti kahteen suuntaan ongelmia avaava. Ja siihen on varmaan tässä osaksi toteuttamiskelpoisia keinoja haettu. Mutta voisi lähteä ihan toiselta kantaltakin miettimään, että haetaan semmoinen systeemi, joka on mahdollisimman toimiva vaikeavammaisen kannalta ja toisi mahdollisimman vähän riskejä. Silloin saattaa olla helpompi rakentaa sellainen tästä kuntapohjaisesta järjestelmästä siten, että sitä direktiovaltaa vaan luovutetaan. Jos mietitään analogisesti, vertauskuvallisesti sitä, että kun kunta tai joku iso yritys ohjaa työntekijäänsä, niin sehän myöskin luovuttaa sen direktio-oikeuden. Että direktio-oikeutta ei käytä Nokian pääjohtaja, vaan se on se työjohtaja tai insinööri siinä lähiesimies, jolle on valtaosa siitä direktio-oikeudesta luovutun. Tai kun kunnassa on satoja tai tuhansia työntekijöitä, niin ei se kunnanhallituksen puheenjohtaja tai kunnanjohtaja ole se, joka direktio-oikeutta käyttää siihen tosiasialliseen ohjaamissuhteeseen, vaan se on aina delegoitu alaspäin ja on työjohtajalle tai toimistopäällikölle tai vastaavalla hoitajalla se valtaosa siitä direktio-oikeudesta. No, yhtä hyvin tämmöisessä henkilökohtaisen avustajan järjestelmässä voidaan hyvin kuvitella semmoinen erityislainsäädäntö, joka säätää, että se toiminnallinen johtamisvalta on sillä vaikeavammaisella. Että se kunta delegoi sen, missä puitteissa onko talous antaa, joka kunnan omat päätökset ja lainsäädäntö sille järjestelylle asettaa. Että se voi saattaa olla helpompikin reitti kuin, että tämä on hyvä pohtia myös tätä, että voidaanko sitten taas tässä työnantajamallissa keventää niitä riskejä, vähentää sitä hallinnollista taakkaa, että siirtää sitä pois taas niin kuin normaalista työnantajasta pois vaikkapa sille kunnan koneistolle. Mutta siinä on siis toisen tyyppisiä ja vaikka enemmänkin niitä ongelmia sen mallin kehittämisessä. Mutta niin kuin korostaisin tosiaan sitä, että lähdetään ihan semmoisen järkevän mallin ajatuksesta, että miten se arjen toiminta pitää saada järjestettyä sen avustajan kanssa. Ja siihen lähtee kirjoittamaan sitä lainsäädäntöä ympärille. Ja silloin, kun on tämmöinen erityistilanne, niin se voi olla aika lailla poikkeavakin siitä, mitä yleisesti ottaen on vaikkapa työntekijä ja työnantajan suhde, tai mikä on kunnan ja sitten tämmöisen ulkoisen palvelun tuottajan välinen sopimussuhde. Ja kun meillä on tämmöinen vahva perustuslainen toimeksianto järjestää yhdenvertaiset mahdollisuudet elämään, niin sekin osaltaan tukee tämmöisiä väliä tulkintoja, että millä vaan löytyy semmoinen rationaalinen järkevä tapa, että kohtuullisella kustannuksella saadaan mahdollisimman hyvät palvelut järjestymään itse kullekin vaikeavammaiselle. Ja tämä voisi olla se tämmöinen poliittinen toimeksianto, kuin aiemmin näistä perustuslaillisista toimeksiannoista, niin poliittinen toimeksianto, mitä varmaan on hyvä sitten ministeriön päin siivittää tämän hyvän esityön pohjalta, että haetaan tosiaan sellaisia joustavasti arjessa toimivia malleja, on se sitten tämän kuntavetoisen avustajamallin kehittäminen tai sitten tämän työnantajamallin kehittäminen.
oikeastaan tämän enempää tässä vaiheessa varmaan jatkossa sitten käydään yksityiskohtaisemmin näitä perustuslain reunaehtoja läpi, mutta kun tässä vaiheessa ollaan valmistelutyötä ja sen liikkeelle laittamista, niin juuri tuon mahdollisimman pitkälle menevän joustavuuden erityistarpeiden huomioon ottamisen ottaisiin lähtökohdaksi. Kiitoksia. Jatketaan sitten, vaihdetaan kapulaa, eli Jaana Huhta, sosiaali- ja terveysministeriön. Hyvää iltapäivää minunkin puolestani ja kiitoksia Kuntaliitolle. Tuotte nyt käyttämään puheenvuoroja. Kiitoksia Jukalle ja Tanjalle erinomaisesta selvityksestä. Kiitos myös aikaisemmin puheenvuoron pitäjille erityisesti Kansuista ja Hans Koskiselle. Koskiselle tämä oli erittäin mielenkiintoinen teidän ja tervetullutkin tämä teidän näkemyksenne tästä lain valmistelusta. Me tarvitsemme monenlaisia vaihtoehtoja siihen pöytään, jos tätä lainsäädäntöä valmistellaan. Me emme missään lainsäädännön valmistelussa voi edetä vain yhden valmiiksi annetun mallin pohjalta. Mä toimin itse sosiaali- ja terveysministeriössä sosiaali- ja terveyspalveluosastolla ja siellä sosiaalipalveluryhmässä, jossa sosiaalipalvelujen valmistelu on meillä päätyönä. Ja tätä vammaislainsäädännön valmisteluahan, vammaislainsäädännön uudistamistahan me olemme nyt noin vuoden verran jo tehneet. Että siinä mielessä me ollaan aivan lähtökuopissa, mutta tämä toki olisi ollut hyvä ihan alusta pitääkin saada nämä kaikki elementit pöytään, mutta näinhän ei koskaan asiat etene, vaan niitä tulee matkan varrella lisää. Toisaalta me ollaan hyvässä tilanteessa, niin kuin Jarmokin täällä totesi, niin tämän lainsäädännön valmisteluhan tulee viemään vielä aikaa. Eli kun tänä vuonna lainsäädännön valmisteluun asetettu työryhmä tekee ehdotuksensa, niin nyt pyrimme sellaiseen ehdotukseen, jolla on todellakin sitten hyvät etenemisen mahdollisuudet siellä seuraavassa hallituksessa ja hallitusohjelmassa, jossa tätä pitkään odotettua vammaislainsäädännön uudistamistyötä on tarkoitus, tai että sitä voitaisiin viedä sitten vielä konkreettisemmin eteenpäin. Ja itse tietysti jotenkin näkisin hyvin tärkeänä sen, että nimenomaan että se työ tehdään siitä niistä yhteisistä tavoitteista, vammaisten henkilöiden yhdenvertaisuuden, osallisuuden, välttämättömän huolenpidon ja turvaamisen näkökulmasta. Ja silloin se on nimenomaan perus- ja ihmisoikeuskysymys, se on vammaispoliittinen kysymys, se ei sitten ehkä ole enää sillä lailla puoluepoliittinen kysymys, että riippumatta siitä hallituspuolesta, mikä meillä jatkossa on, niin uskon, että täällä on etenemisen mahdollisuuksia. Se on erittäin tärkeä uudistus tietenkin liittyen myös siihen, että meillä on koko sosiaalihuollon lainsäädännön uudistus ja rakenteiden uudistus meneillään. Ja siihen samaan kokonaisuuteenhan nyt siis myös tämä vammaislainsäädännön uudistaminen liittyy. Meillä on samat tavoitteet sosiaalihuollon sisältölainsäädännön uudistamisessa, kun on ylipäätään sille rakenteen uudistamiselle asetettu ihmisten terveyden, hyvinvoinnin ja sosiaalisen turvallisuuden edistäminen. Se, että sosiaali- ja terveyspalvelut turvataan yhdenvertaisesti kaikille ja nimenomaan, että peruspalvelut vahvistuvat. Sen verran vielä ihan noihin aikaisempiinkin puheenvuoroihin ja viitaten mielestäni kuunnellessani, että tietenkin se, että meillä sosiaalihuollon lainsäädäntö ei lähtökohtaisesti ole hyvin yksityiskohtainen, joka kohdiltaan erikseen säädelty. Se on juuri siitä syystä, että se lähtee ihmisten tarpeiden huomioonottamisesta, niin kuin myös tämä valmistelu on hyvin vahvasti asettanut lähtökohdaksi tarpeiden mukaisten, tarpeisiin vastaavien palvelujen järjestämisen, niin on sitten tietenkin arvioitava sitä, että millä tarkkuudella on mahdollista todellakin säätää jostakin yksittäisestä palvelusta, vai täytyykö sitten todellakin arvioida vähän tuon tyyppisesti, kun minusta Koskinen totesi, että arvioidaan myös sitä nimenomaan sen toimivuuden ja niiden oikeuksien toteutumisen näkökulmasta laajemmin. Kun mä katson noita, niin tietysti nämä lähtökohdat tai tämä työryhmän työ, joka
on asetettu vuosi sitten valmistelemaan tätä vammaisasioiden uudistamista. Se on hyvin laaja ja laaja-alainen ja monimuotoinen. Heillä on siis tehtävänä yhdistää vammaispalvelulaki ja kehitysvammalaki, sovittaa ne yhteen uudeksi vammaispalveluja koskevaksi sosiaalialan erityislainsäädännöksi. Tavoitteena turvata vammaisten ihmisten yhdenvertaisuus muiden kanssa ja yhdenvertaisuus myös keskenään, koska nykyisellään nämä lainsäädännön hyvinkin, tai joiltain osin erilaiset lähtökohdat, historiat ja taustat on asettaneet vammaisia ihmisiä keskenään erilaiseen asemaan. Ja tällä hetkellä voi tietysti sanoa, että henkilökohtainen apu sen tyyppisenä sellaisena kuin se on nykyisessä laissa, omalta osaltaan ehkä on yksi niitä tekijöitä, joka kaipaa myöskin sitä tarkastelua siitä suhteesta, että se on yhdenvertainen kaikille niille, jotka sitä apua tarvitsevat. Siihen on sitten ovat historialliset syynsä, miksi sen tyyppisen sääntelyyn mentiin silloin vuonna 2008. Me teemme, työryhmä selvittää tämän lisäksi tietysti hyvin laaja tämän yhdistämisen tavoitteen. Se pitää sisällään sen, että tulee tarkastella koko nykyinen lainsäädäntö, niin se kiitosvammalaki ja vammaispalvelulaki niiltä osin, mitä uudistustarpeita siellä on. Ja nyt on tietysti monissa palveluissa useitakin uudistusta kaipaavia seikkoja, koska toimintaympäristö, yhteiskunta, oikeudellinen ajattelu, vammaispoliittinen ajattelu on kehittynyt paljon niistä vuosista, kun nämä lainsäädännöt on annettu. Toki niissä erityisesti vammaispalvelulaissa jo ennen perusoikeusuudistusta on hyvin vahva perusoikeuksien ja ihmisoikeuksien turvaamisen lähtökohta ja tavoite. Ja ne tavoitteet, mitkä vammaispalvelulaki on asettanut, toki ne samat ovat siellä vielä vanhemmassa kehitysvammalaissakin taustalla, niin ne kantaa tietysti myös tätä valmistelua ja vie sitä eteenpäin niistä lähtökohdista. Työryhmän tehtäväksianto on tosiaan tehdä tämän vuoden aikana vuoden loppuun mennessä hallituksen esityksen muotoon valmisteltu ehdotus uudeksi lainsäädännöksi, joka kattaa silloin luonnollisesti kaiken sen, mitä hallituksen esityksestä edellytetään. Tullaan arvioimaan vaikutukset, niin kustannusvaikutukset ja muutkin vaikutukset, se työ on jo aloitettu. Sitten luonnollisesti myös tämä perusoikeusnäkökulma on tässä keskeisen tärkeä, koska tässä nimenomaan kyse on ihmisten arjessa selviytymisestä, oikeudesta elää elämää siitä vammaisuudesta huolimatta. Että se lähtökohta on hyvin, hyvin selkeänä kyllä tuossa työryhmän työssä, kuin myöskin tietysti ylipäätään sosiaali- ja terveydenhuollon lainsäädännön valmistelussa. Se, niin kuin täällä todettiin, perusoikeusmyönteinen ajattelu, joka on myös keskeinen lähtökohta siinä kontekstissa myös, niin ei välttämättä vielä aina sitten käytännön toiminnassa tule riittävästi näkyviin. Ja siihen on tietysti lainsäädännön kautta mahdoton kokonaisuudessaan vaikuttaa, mutta että koko ajan tietenkin se tietoisuuden lisääminen, asianmukainen asioiden esille tuominen, tämän tyyppiset selvitykset, ne nostavat esille entistä enemmän niitä näkökohtia, joilla on mahdollista sitten se perusoikeudessa myönteisen soveltamiskäytännön aikaansaaminen. Siinä valmistelussa, mitä tähän mennessä vammaislakin työryhmä, josta kuulet joskus sanan valas-työryhmä, niin se tarkoittaa juuri sitä vammaislainsäädännön uudistamistyöryhmää, meillä on tullut valas viisille, tosin ehkä liittyy siihen mielikuvaan, että se on aika suuri haasteellinen työ, mutta se on tällainen positiivinen työ. Joku sanoi, että tätä nimeä pohdittiin, että valaatkin on niin positiivisia hahmoja. On monia niitä kysymyksiä on esillä, joita tässä tutkimuksessakin tuotiin esiin. Et siinä mielessä sitä voi ihan hyvällä mielellä kuunnella, että nämä työryhmäkin on havahtunut näihin asioihin työssään. Palvelutarpeen arvioinnin, palvelusuunnittelun ja päätöksenteon merkitystä korostaa jo nykyinen vammaispalvelulaki. Ja tässä uudistustyössä on tarpeen arvioida, miltä osin sitä edelleen on syytä vahvistaa. Sille on ilman muuta myös tästä lainsäädännön yhdistämisen toimeksiannosta tarpeita vahvistaa, kun ne pannaan yhteen kaksi erilaisiin suunnitteluvälineisiin ja metodeihin perustuvaa lakia, kehitysvammalain erityishuolto-ohjelma, joka on toisenlainen instrumentti kuin palvelusuunnitelma, niin
silloin meidän täytyy myös turvata sitä nimenomaan sitä asianmukaista palvelutarpeen arviointia ja siinä tarvittavaa asiantuntemusta riittävästi. Ja silloin on mahdollista myös miettiä niitä kysymyksiä, mitä liittyy nyt tässä esillä olleisiin henkilökohtaisen avun eri järjestämistapojen huomioon ottamiseen jo siinä vaiheessa, kun palvelutarvetta arvioidaan ja palvelusuunnitelma tehdään. Tätähän tosin toki myös nykyinen lainsäädäntö korostaa. Ja kun kuuntelin tuota keskustelua ja mietin niitä uuden vuoden takaisia aikoja, niin tuli monta asiaa mieleen. Tuli mieleen se, että ehkä siinä vaiheessa oli usko ja perusoikeusmyönteisen ajatteluun vahva tai vahvempi, kun se on nyt todellisuudessa näyttäytynyt, että siinä mielessä on varmasti syytä tarkentaa lainsäädännössä joitain kohtia tarkemmin kuin, jotta niitä aukkoja tai niukkoja säännöksiä ei olisi lainsäädännössä sitten niin paljon. Edelleen totean sen, että sosiaalihuollon lainsäädäntö edellyttää tiettyä joustavuutta ja mahdollisuutta huomioida ihmisten erilaisia elämäntilanteita. Henkilökohtaisen avun kohdalla tietenkin on myös muistettava se, että siinä on useita järjestämistapoja. Järjestämistavat luotiin edellisessä uudistuksessa juuri sen vuoksi, että kaikilla ei ole mahdollisuutta työnantajamallin käyttämiseen. Joten meidän on tässä valmistelussa laaja-alaisesti katsottava kaikkia niitä eri järjestämistapoja, etenkin lain piiriin tulevien joukko kasvaa. Toisaalta meidän on tässä valmistelussa hyvin vahvasti katsottava sen lainsäädännön kokonaisuuden uudistamistarpeita. Henkilökohtaisen avun kehittämisen osalta esillä ovat olleet nimenomaan nämä seikat, joita tässä useissa kohdin noissa kehittämisehdotuksissa nousi esille. Suunnittelun, palvelutarpeen arvioinnin ja suunnittelun lisäksi tietenkin nämä, juuri se järjestämistavan valinta, se on se keskeinen asia. Sitä edellyttää jo nykyinen lainsäädäntö, mutta jos erinäisistä syistä se soveltamiskäytäntö on muotoutunut kunnissa pitkälle sen tyyppiseksi, kun tämä on kuvattu, eli yksi malli on noussut ylitse muiden, ja silloin sitä mallia on saatettu tarjota myös henkilöille, jotka eivät kykene siitä niistä velvoitteista vastaamaan, tai jotka eivät todellakaan ole saaneet sitä riittävää informaatiota siitä, mitä se pitää sisällään. Ja nämä on niitä asioita, joita lainsäädännössä on syytä tarkentaa. Samoin näiden tukipalveluiden tuen ohjauksen työnantajatulevan ohjauksen palveluiden tarkentaminen ja niin edelleen. Se, mikä luo tietenkin haasteita tähän valmisteluun ja toisaalta siinä mielessä on hyvä, että meillä on vielä aikaa jatkovalmisteluun myös tämän työryhmän työn jälkeen, on tietenkin tämä nykyinen tilanne, jos meillä on hyvin tarkkaan arvioitava ja tietenkin myös tarkkaan perusteltava esimerkiksi kunnille asettavat uudet tehtävät. Ja sen takia on tärkeää, että noin lähtee se perustelu sieltä perusoikeuksien tasolta, koska uusien tehtävien arviointiahan ei tehdä vain siitä näkökulmasta, että onko ne aikaisemmin olleet olemassa, vaan se pitää tehdä nimenomaan siitä näkökulmasta, olisiko niiden ne pitänyt olla olemassa perusoikeusnäkökulmasta. Työryhmä on tähän astikin työskennellyt varsin avoimesti tai pyrkinyt hyvin avoimeen valmisteluun. Se on kuullut eri tahoja ja tähän mennessä me olemme kalittuakin kuulleet jo aikaisemminkin eri yhteyksissä. Me olemme kuulleet kuntia, palveluntuottajia, asiakasjärjestöjen lisäksi tai asiakasjärjestöjen lisäksi, joilla on edustus tuossa työryhmässä. Ja tällä avoimella valmistelulla, sillä on tietysti noin valmistelijoiden näkökulmasta aina omat ristiinsäkin sitten, mutta me teemme uudestaan ja uudestaan sitä työtä sen kommentoinnin pohjalta perustuen juuri siihen argumentaatioon, mitä sitten on löydettävissä nimenomaan niiden lainsäädännön tavoitteiden, yhdenvertaisuuden, osallisuuden, välttämättömän huolenpidon turvaamiseksi. Ja tältä pohjalta niin meillä on tarkoitus elokuussa pidetään kuulemistilaisuus, jota varten valmisteltava luonnos on nyt vielä työn alla, mutta se tulee kesäkuun
loppuun mennessä valmistumaan siihen pisteeseen, kun se siihen mennessä on mahdollista valmistella. Ja sen jälkeen työ jatkuu sitten. Että mä oletan, että esimerkiksi tämä kokonaisuus, joka on varsin mittava, mikä tässä selvityksessä on tullut esille, niin me arvioidaan sitten, missä vaiheessa työtä meillä on mahdollisuus palata henkilökohtaisen avun säännöksiin siltä osin, että käydään vielä niitä mahdollisesti sieltä puuttuvia kohtia lävitse. Eli tässä vaiheessa niin todellakin kiitän vielä tästä työstä, minkä olette tehnyt, ja olen varma, että siitä on apua myös tässä lainsäädännön valmistelussa, niin kuin meillä on ollut pitkään hyvin vahva yhteistyö eri toimijoiden kanssa tässä. Tämän tyyppinen lainsäädäntö, joka tulee niin lähelle ihmisten arkea, niin sitä on aika mahdoton valmistella ilman sitä suoraa kontaktia niihin tahoihin, jotka ovat sen lainsäädännön kanssa tekemisessä niin valtion käyttäjinä kuin sitten kunnissa sitä soveltavat. Tietenkin sitten valvontaviranomaiset ja toki myös tuomioistuin laitos on siinä merkittävässä roolissa. Ja siinäkin nämä viestit ja tavoitteet, joita tuossa selvityksessä on asetettu eri tahoille, niin ne on ihan tervetulleita. Koska kyllä se vammaisoikeuden tunteminen on oma erityisalansa, ja mitä enemmän siihen on vihkiytynyt myöskin sellaisia tahoja, joilla on todellakin vaikutusmahdollisuuksia niihin asioihin, niin se on erittäin tärkeää. Kiitoksia tästä, ja toivon tässä asiassa edelleen hyvää yhteistyötä, niin kuin tähän asti kiinnittiin. Paljon kiitoksia, ja seuraavan 40 puheenvuoron kuulemme kansanedustaja Johanna Karinkäyttä. Lämmin kiitos tästä tilaisuudesta eduskunnan vammaisasioiden yhteistyöryhmän puolesta, ja erityiskiitos Tanja Alatainiolle ja Jukka Kumpuvuorelle todella ansiokkaasta väitöskirjatyöstä. Se on varmasti hyvin tärkeänä pohjana, kun lainsäädäntöuudistuksia tehdään. Meidän täällä eduskunnan vammaisasioiden yhteistyöryhmän VAMYTiin kuuluu kansanedustajia kaikista puolueista, ja tänä keväänä olemme keskittyneet hyvin paljon vammaisten henkilöiden arkeen ja elämänlaatuun vaikuttaviin kysymyksiin, työllisyyteen, esteettömyysasioihin ja koulutukseen. Meillä on häpeällisen vähän vammaisia henkilöitä työelämässä täällä, ja tässä on parannettavaa sekä asenteissa että rakenteissa, mutta yksi hyvä asia, mikä mahdollistaa ylipäänsä vaikeavammaisillekin henkilöille työnteon, on juuri tämä avustajajärjestelmä ja se, että subjektiivinen oikeus apuun on tullut. Se on yksi merkittävä helmi parannus vammaisten henkilöiden arjessa. Näitä parannuksiahan on tullut pienin pikkuruisin askelin, ja Jarmo Tiri erittäin hyvällä tavalla kuvaili sitä kehitystä, mitä on vuosikymmeniä odotettu, ja nyt ollaan taas tilanteessa, että tätä henkilökohtaisen avun mallia ja järjestelmää pitää uudistaa, että se toimii oikeasti niin, että vammainen henkilö voi ilman huolta ja pelkoa elää juuri sellaista elämää kuin mitä itse haluaa, niin onnellista kuin mitä itse toivoo. Voi harrastaa, voi liikkua, voi käydä vaikka risteilyllä, lähteä metsäretkelle tai pitää lemmikkieläimiä. Yksi keskeinen pointti tässä henkilökohtaisessa avussa on juuri se, että vammainen itse voi määritellä sen avun, mitä hän tarvitsee ja mitä apua hän haluaa. Niin on tosi tärkeää, että kun lähdetään niihin uudistuksiin, jotka nyt ihan selkeästi on tarpeellisia, että vammaista henkilöä autetaan tässä työllistämisen byrokratiassa, tässä työsuojeluasioissa ja myös siinä, että vammainen ei voi olla vastuussa avustajan aiheuttamista virheistä, joista voi tulla suuriakin korvauksia. Viranomaiset eivät myöskään saa määrittää sitä, kuinka paljon vammainen tarvitsee. Tämä lakihan lähtee siitä, että apu on 24 tuntia vuorokaudessa saatavilla. Eri kunnissa on hyvin erilaisia käytäntöjä, joissakin kunnissa on otettu vammaisten huomiot ja toiveet
paremmin huomioon. Ja varmaan tässä valmistelutyössä kannattaa kartoittaa parhaat käytänteet ja ottaa niitä käyttöön. Toisaalta oli hirveän hyvä viesti kuulla Jarmo Tiiriltä, että toivoisitte, että nämä vaikeavammaisten henkilökohtaisen avun työnantajamalliin liittyvät palvelut siirtyisivät kunnilta isoimmille hartioille. Ja tämä on oikeastaan hirveän hyvä viesti meidän sote-työryhmään. Sote-työryhmässä on muun muassa hankintalakikin eräänlaisena pohdintana, ja myös PAMYT-ryhmässä ollaan tänä keväänä paneuduttu hankintalakiin, ja juuri siitä näkökulmasta, että kilpailutus sopii todella huonosti sosiaalipalveluihin, erityisesti vammaisten asumispalveluihin, ja hyvin vahva tahtotila PAMYT-ryhmässä on se, että nämä herkät vammaispalvelut suljettaisiin pois kilpailutusvaateen ulkopuolelle. Ja ehkä vielä koulutusasioista voisin mainita, missä ryhmä on tänä keväänä ollut aktiivinen, nimittäin SORA-lainsäädäntö, soveltuvuuden arviointi, niin se on kohtuuttomalla tavalla heikentänyt vammaisten henkilöiden pääsyä opiskelemaan sellaiselle alalle, josta on motivoitunut ja innostunut. Ja todellakin työelämän kirjohan on niin monipuolinen, kaikenlaisia osaajia tarvitaan, ja jos vaan intoa löytyy, niin ei missään nimessä pitäisi asettaa esteitä vammaisten nuorten kouluttautumiselle. Eli tähän tarvitaan sekä ohjeistukseen että koulutukseen lisäsatsauksena, ja myös ministeri meille vastasi meidän kirjalliseen kysymykseen. Mutta jos miettii tätä työsuhdetta henkilökohtaiseen avustajaan, niin sehän on totta kai hyvin herkkä, mutta myös äärimmäisen tärkeä. Se mahdollistaa vammaiselle henkilölle sen, että hän voi elää sellaista elämää, mitä itse toivoo, ihmisarvoista elämää, sellaista elämää, joka meille ihan kaikille kuuluu. Ja totta kai nämä on myös henkilökemia asioita, ja vammainen tarvitsee apua siinä, että osaa oikealla tavalla työllistää, mutta ehkä joskus vie aikaa, että löytyy juuri se hänen tarpeisiinsa sopiva avustaja, ja se on ihan normaalia ja luonnollista niin kuin kaikissa muussakin elämässä, että ollaan erilaisia ihmisiä ja meillä on erilaisia tarpeita. Mut lämmin kiitos tästä tilaisuudesta, että mun mielestä on tosi tärkeää, että olette jatkossakin tässä lainsäädäntötyössä mukana vahvasti ja kertomassa niitä viestiä ja tarpeita. Parhaitenhan te itse tiedätte, mitä te haluatte, ja lainsäädäntö pitäisi tehdä sitten sellaiseksi, että se on teidän kannalta kaikkein paras mahdollinen. Kiitos. Kiitos Johanna, ja viimeinen kommenttipuheenvuoro Marja Pinnalalta, toimitusjohtaja Invalidiliitosta. Kiitoksia puheenjohtaja. Mukavaa olla viimeinen kommentaattori, kaikki on sitä on sanottu. Mutta kiitos, että olen päässyt tänne, ja onnittelut tästä tutkimuksesta. Ja täytyy sanoa, että kun mä luin tämän, niin mulla nousi hiukset pystyyn, ja mä ajattelin, että kuinka kukaan enää uskaltaa toimia työnantajana. Mutta toisaalta sitten, kun mä lueskelin sitä toiseen kertaan, niin olin hyvin tyytyväinen siitä, että ollaan me tiedetty oikeasti kyllä nämä hyvin monet näistä asioista, joita tässä sitten tutkimuksessa nostettiin esille. Ja tietystikin henkilökohtaisen avun työnantajamalli tukee parhaiten vaikeavammaisen henkilön itsemääräämisoikeutta ja itsenäistä elämää. Ja se, mitä tässä on jo oikeastaan nostettu esiin, on tämä, että työnantajuus tulee asiakkaalle yllätyksenä. Mä pyysin useita ystäviäni kaivamaan esiin päätöksen, jonka he olivat saaneet saadessaan päätöksen henkilökohtaisesta avusta. Ja siinä vaiheessa, kun henkilö saa tämän päätöksen, hänhän on mahdottoman innostunut, onnellinen siitä, että hän on saanut tämän myönteisen päätöksen. Mutta sitten, mitä siellä muuta lukee niissä päätöksissä, niin siellähän lukee, että
Teille myönnetään henkilökohtaista apua X määrä per kuukausi. Henkilökohtainen apu toteutetaan siten, että toimitte itse avustajana, avustajan työnantajana ja kaupunki maksaa avustajan palkan. Sitten tulee seuraava lause, jossa sanotaan, että työnantajan vastuu on vammaisella. Ja teksti jatkuu. Kyseessä on vaikeavammaisen henkilön ja hänen avustajansa välinen työsuhde, jotenka kunnallisen työehtosopimuksen määräyksiä ei noudateta. Ja avustajalla ei ole oikeutta esittää työsuhteista johtuvia vaatimuksia. Aika kovaa tekstiä, mutta tätä kaikkea ei huomaa sen takia, että on niin tyytyväinen ja onnellinen siitä, että vihdoin on saanut itselleen henkilökohtaisen avun päätöksen. Ja kun katsoo myös sitä, mitä kaikkea siellä luvataan sitten kustannuksina maksaa, niin kyllä sekin on valtavan rajallinen. Ei tule yhtään mieleen, mitä kaikkea voi joutua jatkossa maksamaan. Mitä seuraa sitten, mitä liitteitä seuraa tämän päätöksen mukana? Siellä on sitten ohje vaikeavammaisen henkilön työnantajana toimimisesta. Ja tämä on pelkästään se, että miten kirjoitat työsopimuksen, miten purat työsopimuksen, minkälaisia muita ehtoja tähän liittyy. Ei mitään siitä, mitä on työnantajana toiminen. Mitä on työntekijän työhyvinvoinnista toiminen, miten häntä motivoidaan, miten työtä johdetaan, miten sitä valvotaan. Ja sen takia tämä esitys, joka tässä oli sitten esitettynä, että lakitasolla on varmistettava, että julkisella vallalla on velvollisuus ohjata ja auttaa henkilökohtaisen avustajan työnantajuuteen liittyvissä asioissa, on aivan ehdoton. Ja samalla myös tämä suostumusasia. Se täytyy kyllä jollain tavalla varmistaa, koska... Ja sitten mä vielä haastattelin ystäviäni siitä, että no, oletteko te antanut suostumusta? No ei, eikä sitä itse asiassa kukaan ole kysynyt. Ja tämä on se niin iso asia, että tätä ei välttämättä huomaa. Meillä on tulossa nyt sitten, ollaan ratifioimassa ihan loppumetreille tätä YK-vammaisten ihmisten oikeuksien sopimusta. Ja millä tavalla tässä sitten tullaan valvomaan tätä henkilökohtaisen avun toteutumista? Se on mun mielestä semmoinen tärkeä asia. Ja sitten Marjo Rauhalan tämmöisen määritelmän löysin, ja täällä puhutaan siitä, mitä itsemääräämisoikeus on. Ja tämä päättyy siihen, että oikeustietoon on tämän kompetenssin tärkeä osatekijä. Ja kun me katsotaan näitä päätöksiä, niin siellä ei ole kyllä mitään tietoa. Ja tämä on myös sellainen vakava asia, että henkilö, joka joutuu toimimaan työnantajana, ei saa tarvittavaa tietoa. Mitä tukea sitten tarvitaan? Jarmo, sä sanoit, että teillä on tullut 3000 keissiä erilaisista asioista tai kysymyksiä. Neuvonta, oliko se? Per vuosi, niin se on valtava määrä. Mä jäin kyllä valtavasti miettimään sitä, että mikä on se osaaminen ja kokemus, jota työnantajana, henkilökohtaisen avun työnantaja, tässä työnantajamallissa tarvitaan. Siitäkään ei juurikaan puhuta, että mitä se on. Mä itse olen työnantajana suuressa järjestössä, ja kyllä mut on testattu moneen kertaan, että mut löytyy sitä osaamista. Ja myöskin sitä osaamista, itse, se oli vallan mainio tämä Koskisen esittämä työoikeusdirektion delegointi. Et sitähän työnantajan pitää myös osata tehdä, ja se saattaisi avata uusia mahdollisuuksia. Mutta myös tämä osaamiskartoituksen pohdinta, että mitä osaamista oikeasti tarvitaan, jotta työnantajamallissa onnistutaan. Sitten se, että missään ei tehdä arviota siitä, että minkä tyyppinen henkilökohtaisen avun järjestämistapa on tarkoituksenmukaisin. Tätä yksinkertaisesti ei ole. Jukka kertoi näistä 3 eri mallista. Ja mä jäin miettimään sitä, että millä tavalla niin kun kussakin tämmöisessä mallissa
voitaisiin avata prosessina se, että mitä se tarkoittaa vammaisen ihmisen niin kuin asiakaspolkuna. Ja silloin me varmasti löydettäisiin ne riskit, jotka nyt sitten on tässäkin todennettu. Mutta jos ei me tehdä sitä, niin me ei kyllä onnistuta niitä kartoittamaan. Jotenkin kunnan velvollisuus avata työnantajana toimimisen roolia, velvoitteita ja kantaa vastuu riskeistä. Kyllä tämä on nyt semmoinen kysymys, että luettuani tämän tutkimuksen, niin on se täysin kohtuutonta, että vammainen henkilö joutuu niitä yllätyksenä sitten maksamaan. Ja tässä sitten oli tämä esitys, että lakitasolla tulee varmistaa, että työnantajamallin myöntämisen jälkeen vaikeavammainen työnantaja ei jää yksin, vaan hänelle turvataan riittävät tukipalvelut. Jossakin maassa muistaakseni on käytäntö, jossa edellytetään sitä, että valmennus työnantajuuteen on pakollista. Kyllä mä kannatan tätä lämpimästi. Sitten ihan tämmöinen turvattava kolmikantatuki. Mä en ole tätä sen kummallisemmin loppuun asti miettinyt, mutta se, että millä tavalla sosiaalitoimi, vammainen henkilö, joka toimii työnantajana, ja sitten työntekijät, miten tämä kolmio tukee sitä henkilökohtaisen avun tehokasta käyttöä nimenomaan sitten perusoikeuslähtöisesti. Mitä keinoja sitten millä keinoilla voidaan tukea asiakkaan itsemääräämisoikeutta? Meillä on vammaisten kansalaisten palvelujen suunnittelussa ja järjestämisessä on ongelma tunnistaa ja saada paremmin esiin vaikeavammaisten ihmisten oma avun ja tuen tarve elämän ja osallisuuden eri alueilla. Ja tässä tiedetään erinomaisesti se, että yleensä muut pyrkivät määrittämään sitä, että mitä se on. Mutta millä tavalla, tämä oli semmoinen, mitä me itse asiassa lähdettiin sitten pohtimaan, että millä tavalla ihminen tiedostaa sen, että minkälaista apua hän tarvitsee, kuinka paljon hän tarvitsee sitä, millä tavalla syntyy oivallus siitä, miten käyttää sitä henkilökohtaista apua, koska se mahdollistaa sen. Itsenäisen, se on ovi itsenäiseen elämään ja myöskin ovi maailmaan. Et mikä on se tapa? Ja mehän lähdettiin pohtimaan semmoista, että pitäisi löytää joku itsearviointimenetelmä, jolla voisi tätä asiaa tukea, joka voisi olla vammaiselle ihmiselle semmoinen työkalu, jolla hän sitten niin kun voisi pohtia kaikkea sitä, mikä liittyy. Onko hänellä kaikki kyvyt toimia työnantajamallin mukaisesti vai pitäisikö se olla jotain muuta. Eli tämmöisen myöskin erilaisten menetelmien pohtimista. Sitten toisaalta myös sitä, että millä tavalla voidaan edesauttaa sitä vammaisen ihmisen kotona asumista, itsenäistä asumista ja niin, että hän voisi käyttää henkilökohtaista apua siellä kotona. Ja näiden esimerkiksi kotiin vietävän asumisvalmennuksen hyödyntämistä. Nämä on olennainen osa nyt sitten myöskin tätä kehitystä. Me tarvitaan lainsäädäntöä, mutta me tarvitaan myös tässä henkilökohtaisen avun kehittämisen mallissa näitä muita ratkaisuja, jotta se toimii parhaalla mahdollisella tavalla. Kiitoksia. Nyt avataan tilaisuus keskustelulle ja täällä on yksi mikrofoni, joten kun pyydätte puheenvuoroa, niin odottakaa, että tuo mikrofoni teille, niin että saadaan nämä kysymykset myös mukaan tuonne videolle. Ja sitten odotetaan myös sen verran, että vastausvuoro tai kommentointivuoro saadaan seuraavaan. Kuka haluaa aloittaa? Mä aloitan tästä edestäpäin ja sitten siirrytään. Olen Kamila Koskivaara ja kotoisin pienestä paikkakunnalta nimeltä Askola. Hain lisätunteja, avustajatunteja. Minulla oli 30, hain 40 ja ei, kun odotin 5 kuukautta, että sain päätöksen, että saa 2 tuntia lisää viikossa.
Ja mä en ole vielä päätöstä nähnyt, mutta kuulin puhelimessa, että perusturvalautakunta sanoo mulle näin, että tee valitus. Eli tarkoittaa sitä, että mun täytyy nyt osata sitä hallinto-oikeuteen mennä. Tää. Mä tarvin hetalia, kun varmaan saan tähän apua, koska mä en siihen pysty. Haluatko Jarmo kommentoida heti, että kuinka yleiseltä ongelmalta kuulostaa? Jukka olisi ehkä ja Tanja on saanut tähän kertoa tästä yleisemmästäkin, että kuinka yleistä tämä on, mutta kyllä tätä tällaista ikään kuin, että koetellaan näitä oikeuksia, että kunta ensin niin kuin teki enemmän tai vähemmän tietoisesti niukkoja tai riittämättömiä oikeuksia loukkaavia päätöksiä. Tästä on sitten olemassa ihan älyttömän härskeäkin esimerkkejä, joista härskeimmästä päästä niitä sitten kuljetetaan tämän talon oikeusasiamiehelle punnittavaksi. Ja aina välillä sieltä tulee sitten kunnetta sellaista terveisiä, että ei ole ollut ihan kohdalla, mutta tämä on valitettava rakenne nykyisin tässä. Ja se, mihin tässä niin kuin tietysti niin kuin huomio kiinnittyy, että pitäisikö olla joku mekanismi tunnistaa sitten niin kuin semmoiset selvät rosvot, jotka niin kuin ihan tahallisesti tekee sitä väärää, ja jotka voi jatkaa sitä niin kuin virheellistä toimintaa vaikka kuinka pitkään. Et julkisen vallan käytöntä tietysti voisi niin kuin kansalainen odottaa, että siihen voisi luottaa, että se on tehnyt hyvässä tarkoituksessa ja pyrkivät noudattamaan lakia. Joskus se on ilmiselvästi tarkoitushakusta, mutta kyllä me tietysti me pidetään omien puolta ja toivottavasti tämä on sellainen yksimmäinen kysymys. Tämä ei varmaan liity yksinomaan vammaispalvelulakiin, vaan tämä tulee monessa muissa lainsäädännössä esiin, että välillä kuntia on vaan älyttömän vaikea saada kuriin ja nämä valitustiet on pitkiä ja ne on tosi vaikeita. Jukka ja Tanja, haluatteko jatkaa? Tämä oli ihan hyvä nostaa tämmöinen yksittäinen tapaus esiin, koska se kuvaa, kun me puhuttiin noista hallinnollisista sanktioista, siinä oli se ulkomaalaistapaus asia, niin tämä liittyy siihen samaan, eli meillä on paljon kunnissa vammaispalvelulain soveltamisohjeita, ja siellä saattaa esimerkiksi lukea, että sunnuntaityötä ei saa teettää ilman erillistä lupaa. Ja sitten tämmöinen otetaan siihen päätökseen, niin kuin, tämä vaikuttaa siihen päätöksentekoon, ja se viranomainen ikään kuin keksii oman normin, ja kirjoittaa sen päätökseen ja sen jälkeen soveltaa sitä ihan kuin se olisi voimassa olevaa lainsäädäntöä. Tätä Jarmo sanoi, että tämä on muilla oikeudenaloilla, niin tästä on perhe- ja jäämistöoikeuden piirissä Urko Kangas juuri kirjoittanut. Taitaa olla se lainaus tuossa meidän tutkimuksessa ja hän kuvaa nimenomaan sitä sellaisena ilmiönä, että viranomainen keksii itse niitä normeja ja sen lisäksi vielä, niin kuin sanoin, tämä puheenvuoronpitäjä tässä, että kehottaa hakemaan muutosta, tietäen, että se on lainvastainen päätös. Että tämä on hyvin yleistä. Tämmöinen touhu. Tämmöinen täydentävä kommentti. Sitten oli seuraava puheenvuoro täältä takarivistä. Mä olen Sari Pekkunut ja mä edustan julkisia hyvinvointialueen liitto JHL. Eli tavallaan niin kuin Heta-liiton kumppanina, jos voi sanoa näin, tässä työsuhteisiin liittyvässä asiassa. Et me ollaan, JHL on tämä toinen työehtosopimusosapuoli tässä työehtosopimuksessa, mikä ollaan tehty. Ja voin kyllä ihan ehdottomasti niin kuin yhtyä siinä näihin Jarmon, Tanjan ja Jukan ja muihinkin puheenvuoroihin siinä, että tämä työnantajamalli on varmasti parhaimmillaan ihan ehdottoman hyvä ja vammaisen henkilön kannalta varmasti se paras mahdollinen malli itsemääräämisoikeuden kannalta, mutta et myöskin se nykymuodossaan aiheuttaa valtavasti ongelmia. Et me varmasti viikoittain ollaan Heta-liittoon JHL:stä yhteydessä ja pohditaan erilaisten tapausten kannalta sitä, että mitä asialle voisi tehdä ja miten asiat parhaiten saatais järjestettyä. Tässä on, että jos mä ajattelen niin kuin ammattiliiton näkökulmasta,
niin tässä kuitenkin on muistettava myös se, että jos puhutaan työnantajamallista, niin siinä toisena osapuolena on työntekijä. Ja silloin tietysti työntekijä on myös se, jolle kuuluu tietynlaisia sekä vastuita, velvollisuuksia että oikeuksia. Eli silloin kun puhutaan niin kuin tästä työnantajamallista ja mahdollisesti sen laajentamisesta tai siitä ongelmakentästä, mikä siihen liittyy, niin siinä pitää myöskin muistaa silloin se, että se toinen osapuoli on palkkatyössä oleva työntekijä, jolla on taas sitten ihan niin kuin luonnollisesti oikeus edellyttää myöskin sitä, että hän saa palkkansa ja häneen noudatetaan normaalia työlainsäädännön ja työehtosopimuksen säännöksiä. Eli tämä on niin kuin ongelma. Mä en sano, että tämä yksinomaan niin kuin johtuu tietenkään siitä, että osa työnantajista ei tiedä, miten pitää toimia. Kyllä näin on. Osa työnantajista toimii erittäin hyvin. Ja hyvin paljon on myös sitä ongelmaa meillä kuntien kanssa. Eli että kunnat ei myöskään oikein tiedä, missä se heidän niin kuin toimintavaltuutensa rajat menee. Että tämä on tämmöinen niin kuin pyhä kolmi oikeastaan, mikä tässä on. Että tässä on tämä kunta, työnantaja, työntekijä malli. Me JHL:ssä niin kuin ollaan mietitty myöskin, että miten tätä asiaa vois lähteä niin kuin ratkomaan, niin tämä yksi kysymyshän on, koska työnantajalla on tämä direktio-oikeus ilman muuta. Mutta kyllä me nähdään niin kuin tietyllä tavalla myös vähän ongelmallisena sitten se, että jos se työnantaja, tavallaan tämä vammainen henkilö on työnantaja direktio-oikeudellaan, mutta sitten nämä muut työsuhteeseen liittyvät velvoitteet, tämmöiset niin kuin palkkahallinto, muut mahdolliset, että ne olisikin sitten ulkoistettu jonnekin muualle, niin kuin että esimerkiksi kunta olisikin sitten se, joka ottaisi vastatakseen näistä. Että siitä saattaa myöskin tulla sitten ongelmia, jos tavallaan niin kuin työnantaja toimii ainoastaan ikään kuin lähityönantaja roolissa ilman, että hän tietäisi, mitä se työnantajan toimiminen tarkoittaa. Että no, malleja on varmaan niin hirveän paljon erilaisia, mutta mä ihastuin kovin tähän Harri Pihlalan esitykseen siitä, että velvoitettaisiin työnantajat jonkinnäköiseen työnantajuuskoulutukseen. Koska se on ihan totta, että heille varmaan monta kertaa tulee yllätyksenä se, mitä heiltä edellytetään. Ja he eivät, jos tietäisivät sen, eivät ehkä olisi kauhean ilahtuneita siitä, mitä se tarkoittaa. Mutta että se kouluttaminen siihen, mitä työnantajana toimiminen on, niin voisi auttaa monenlaisissa asioissa. Mutta silloin kunnilla pitäisi olla myös ihan aidosti vaihtoehto sille, että työnantajamalli ei ole se ainoa tapa järjestää palveluita. Jos joku ei halua toimia työnantajana, niin silloin pitäisi olla myös se toinen tapa, miten asiat järjestetään. Mutta eli siis näin halusin tuoda vaan, kun tässä on puhuttu siitä, että korostettu sitä, miten tärkeä avustaja on avustettavalle työnantajalle, niin pitää muistaa myös se, että se avustaja on ihminen myös omine oikeuksineen ja tarpeineen ja näkökulmineen. Haluaako tähän joku kommentoida? Näin minä puolesta täysin. Lyhykästi Sanille, että me ollaan jokaisessa yhteistyössä JHL:n kanssa kehitetty tämä ala ja tuotu oikeastaan toinen semmoinen sitova normista tälle alalle tehty työehtosopimus, jossa sitten säädellään asioita tarkemmin kuin laissa. Ja niin toki kaikkia ei tarvitse laissa säädellä ja osasta voidaan säädellä niin kuin suomalaisen työ maailmaan kuuluvallakin tavalla työehtosopimuksessa. Mutta toki laissa pitäisi olla, niin kuin se ei voi olla niin väliä kuin se on nyt. Ja vastuullisuudessakin niin varmaan tässä itse asiassa meidän niin kuin intressi on yhteinen niin kuin työntekijäpuolen kanssa, koska me tiedetään, että ei ole liikaa niitä ihmisiä, jotka valitsevat ammatikseen toisten ihmisten auttamisen. Ja me olemme niin kuin erittäin riippuvaisia siitä tilanteesta, että tässä säilyy sellainen tasapaino heitä työntekijöille. Työntekijöiden kannalta tämä on kiinnostava työpaikka. Riittävän kiinnostava niin, että voimme saada näitä työntekijöitä. Ja kyllä tämä näkökulma on meillä niin kuin pidetty myös tässä selvityksessä ja niin kuin muuten alan kehittämisessä jatkuvasti mukana. Tiedostamme tämän, että samassa veneessä ollaan. Oliko tähän suora kommentti, ja tuolta oli pyydetty seuraava puheenvuoro, mutta jos tästä haluaa jatkaa, niin sitten on.
niin sinne. Ja jatketaan eteenpäin. Eli en nyt edusta oikeastaan se, kun me vaan mitään järjestöä, että olen vammaisen äidin tytär ja joutunut näissä asioissa paremmin tekemisiin ja ollut Heta-liiton kanssa ja Invalidiliiton kanssa ja erinäisten järjestöjen kanssa tekemisissä. Että kun tulee teidän mallissa tilanne eteen, että on todellisia ongelmia, että joutuu, kun täällä mainittiin hyvin tämä rikollispuoli, kun se rikollinen on työntekijänä ja sitten osittain on myöskin sitten kunta tavallaan siinä rikollisen asemassa, eli rikkoo niin kun justi näitä perus- ja ihmisoikeuslakeja siinä, että mitä vammaiselle ihan ihmisenä tulisi kuulua, kun täällä mainitin erikseen se, että on mahdollisuus pitää edes lemmikkiä, niin kuinka moni niin sanottu normi, tavallinen ihminen edes miettii sitä, että onko minulla oikeutta tai mahdollisuutta, että kykeneekö pitämään lemmikkiä. Että lähdetään ihan perustavaa tasoa olevista asioista. Ja hyvä on, että tästä asiasta niin keskustellaan, että vaikka tässä puhutaan nyt pääasiassa TA-mallista, mutta onneksi täällä on tuotu esille myöskin nämä palvelusetelimallit ja sitten ostopalvelumallit, että missä itse on tässä viimeisen vuoden aikana törmännyt on se, että on harvinaisen jäykkää ja hankalaa ja se, että saa taistella taistelemisen jälkeenkin. Ja meillä nyt on hyvä tilanne se, että meitä on jopa kaksi, jotka tämän asian puolesta niin yhden vammaisen osalta niin taistelee, mutta sitten on niitäkin, joilla ei ole ketään. Ja sitten kun käännyt sen puolen, jonka pitäisi tässä asiassa niin lain mukaan auttaa, niin sen tuleekin ei oota tai ei anneta, tai jos rupeat hankalaksi, vähintään tunteja, ei aivan annetakaan sitä apua, mitä sä talon perin pyytänyt. Että tämä tahtotilan korostaminen tässä vammaisen elämässä, niin se täytyisi ottaa niin huomioon, koska minulla niin kuin terveenä ihmisenä mä voin sanoa, että mitä minä haluan, mitä en tahdo, ja sitä kunnioitetaan. Mutta se, että vammainen menee tämän oman vammansa ja avun tarpeensa kanssa kunnan asioita niin kuin hoitamaan, niin hänelle sitten vaan erikseen ilmoitetaan, että se on joko tämä malli tai tämä malli, ota tai jätä. Mitä sitten teet? Eli ajat tavallaan itse asiassa väkisinkin tämmöiseen tilanteessa, että olet niin kuin puun ja kuoren välissä tietyllä tavalla, että minusta niin Johannes Koskisen puheenvuoro tässä tilanteessa oli äärimmäisen hyvä. Ja kun tämä tilanne on periaatteessa äärimmäisen uusi, ja tämä elää, ja meillä Heta-liitto tekee äärimmäisen hyvää työtä, koska he myöskin puhuvat niiden puolesta, jotka ei niin kuin TA-mallilla ole, että minulla on kokemusta siitäkin. Ollaan 2 viikkoa vanhoja jäseniä Heta-liitossa. Niin, olisi äärimmäisen hyvä mahdollisuus kehittää ihan uusi, ja niin kuin nyt Jaana Huhta-kumppanina on tekemässäkin ilmeisesti, niin semmoista niin kuin erityislakia, jossa voidaan monimuotoisesti käyttää erilaisia tapoja toteuttaa sitä avustajamallia, koska se on todettu kuitenkin hyväksi. Että ei unohdeta, niin kuin, että ei tässä käy sillä tavalla, että korostetaan yhtä ja sitten niin kuin menetetään tavallaan ne muut vaihtoehdot, vaan niin kuin nimenomaan yhdistettäisiin nämä jotenkin. Ja sitten taas tulee nyt tosi pitkä puheenvuoro, mutta tämä sote-uudistus, mikä nyt on meneillään, niin se näyttäisi olevan niin kuin pitkästä aikaa niin kuin valoa tunnelin päässä, että kun puhutaan täällä näistä leveimmistä hartioista, että olisi joku muu taho kuin se kunta, koska he eivät kykene näin heille osaamista, eikä välttämättä ole sitä tahtotilaakaan toteuttaa lain mukaista, mitä vammaisille niin kuin lain mukaan kuuluisi. Niin jos soten mukaan tulisi joku se leveämpi hartia, joka keskitetysti niin liittyisi myöskin tähän lainvalmistelutyöhön, uudistamistyöhön, keräisi tätä tietoa, tämä ensimmäinen tutkimus näin mittavassa niin laajuudessa niin on äärimmäisen hyvä, tai äärimmäisen hyvä alku, kun tähän ei tiedä missään nimessä jää. Kiitos. Jatketaanko tästä vierestä? Joo, jatketaan. Minä kanssa. Puhutaan vaikeasti vammaisista henkilöistä, joskus minulla ainakin jää epäselväksi, että kuuluuko kehitysvammaiset myöskin tähän ryhmään vai ei. Eli toivon mukaan kuuluvat, ja jos ei vielä, niin minä olisin siinä samassa ryhmässä. Nyt on tullut ilmi, että henkilökohtainen apu ja työnantajamalli on kyllä se normi, mikä kunnissa on käytössä, myöskin koskien kehitysvammaisia. Omassa perheessäni on 32-vuotias vaikeasti kehitysvammainen poika. Ja hän on 20 vuotta
tai 15 vuotta toiminut työnantajana, jonka jälkeen tuli ilmi, että ei hän toiminutkaan, vaan se oli minä, äitinä. Ja mä oon 10 vuotta nyt varmasti tässä moittunut tätä mallia, mä en tahdo olla työnantaja. Mutta yhä vielä se on vaan näin, että kunta on sitä mieltä, että äiti pitää toimia työnantajana nyt tämän uuden lain mukaan. Ja se on se ainoa vaihtoehto, on työnantajamalli meidän kunnassa. Jotain tälle pitäisi tehdä. Ja kun mä nyt olen kieltäytynyt siitä, niin sitten ollaan oltu ilman avustajia. Sekään ei ole mun mielestä ihan oikein. Vaikka päätöksessä lukee X määrä tuntia henkilökohtaista avustusta, joko työnantajamalliin tai ostopalveluna. Ja kun viittaan tähän ostopalveluun, niin vastaus on ei, että kunnassa on työnantajamalli käytössä, piste. Että näin. Joo, kiitos. Joo, tässä on 2 puheenvuoroa ollut semmoista, mitä itsekin tässä olen pohtinut ja mitä olemme pohtineet, että voidaanko tässä uudessa lainsäädännössä, kun kehitysvammalaki ja vammaispalvelulaki yhdistetään, niin lähteä selkeästi siitä katsomaan, että on erilaisia ryhmiä, jotka tarvitsevat erilaisia malleja. Mä pelkään sitä, että tässä käy sit samalla tavalla kuin Kelan standardin mukaisessa kuntoutuksessa, jossa ollaan standardoitu kuntoutus niin, että itse asiassa se ei enää vastaa kenenkään tarpeisiin. Niin tässä myöskin, että pystytäänkö lähtemään eri ryhmien ja niiden tarpeista ja sitten niin kuin ikään kuin arvostamaan sitä mallia, joka parhaiten sopii. Silloin se istuu parhaiten aina sille ryhmälle, jolle se on tarkoitettu. Joo, mä voisin kommentoida lyhyesti, niin tämä mitä Inger Kaatossa, saanko nimen oikein, nostit esiin, niin itse asiassa yksi niistä seikoista, mitä mekin on siellä tutkimuksessa pohdittu, ja just tämä, kun kerroit siitä, että on todettu, että sinun täytyy toimia työnantajana, ja sittenhän ei ole niin kuin siellä lainsäännöstä olemassa. Että siellähän todetaan, että työnantajana on vaikeavammainen henkilö, että se on tämmöinen maantapa, mikä on yleistynyt tai ollut pitkään käytössä. Ja kyllä se niin kuin meidän näkemyksen mukaan se on ehkä jopa tietyiltä osin vielä ongelmallisempi kuin kuitenkin, vaikka toki kun perheenjäsen on, niin sillä tavalla toki on niin kuin läheinen yhteys siihen, mutta kuitenkin loppupeleissä sosiaalipalvelun ulkopuolinen henkilö pakotetaan niin vastuulliseen asemaan. Ja sitten vaihtoehtona on tämä, että palvelua ei järjestetä, niin ei se täytä niitä perus- ja ihmisoikeusnäkökulmia silloin. Seuraava puheenvuoro sinne. Nostakaa reippaasti kättä ylös, että huomaan, että kävelee ohi, jos haluatte puheenvuoron. Ensinnäkin kiitokset loppuvuorolle Alatainiolle tästä ansiokkaasta työstä pitkäaikaisesta hyvin. Tehdystä työstä kaikkien meidän hyväksi. Haluaisin ottaa kommentin tähän 2 edellisen puheenvuoron siihen mielessä, että kunnioitan heidän kantaansa tähän toimintamalliin, työnantajamalliin, mutta toivoisin, ettei tällä sitten myöskään ajettaisi alas tätä työnantajamallia, koska joissain kunnissa on ehdottoman tärkeää, että tämä työnantajamalli on olemassa. Ja se, miksi tätä kannatan, on, että kunnat voivat myöskin käyttää tätä sitten vastaan vammaisia työnantajia, jos he pääsevät käyttämään liikaa valtaa tässä kohdassa. Ja sen takia toivoisin, että löydettäisiin oikeasti sellainen malli, jossa olisi sekä työnantajamalli että vaihtoehdot. Näille. Ja ihan pienenä esimerkkinä siitä, mitä voi tapahtua, kerron, että nyt sain juuri päätöksen, jossa kesäajalta vähennetään avustajatunteja reippaasti. Minä en oikein ymmärrä sitä, että miten kellossa voi
minuutit vähentyä tai vuorokaudessa tunnit vähentyä, mutta tämä oli kaupungin päätös ja kunnan päätös, että nämä on näitä, mitä sitten kunta voi tehdä omia päätöksiä ja minkä takia myöskin toivoisin, että tämä siirtyisi järjäämmeille harteille kunnilta tämä asia. Kiitos. Tässä tuli hyvä esimerkki siitä, miten kohtuutonta kunnallinen päätöksenteko välillä voi olla. Ennen kuin edustaja Koskinen ja tästä pääsee livahtamaan, niin täytyy sanoa, että meillä on vuosikymmenten kokemukset siitä, että jos me ollaan läheisessä tekemisessä erilaisten instituutioiden kanssa, se on ehkä niin kuin vammaisuuden yksi raskaimmista seuraamuksista. Ja siinä mielessä me halutaan ehdottomasti niin kuin pitää kiinni tästä työnantajan asemasta. Tämä ei kuitenkaan tässä ole sen tyyppisiä ongelmia, joita ei pystyttäisi ratkaisemaan, että meillä on käyty usein sitä keskustelua, että jos tämä asia ratkaistaan jonkun instituution kautta, niin itse asiassa kyllä me sitten ollaan aika niin kuin sisällä näiden instituution toimintamalleissa, toimintakulttuureissa ja normeissa. Ja tässä on ollut just niin kuin tämä pyrkimys, kun tämä henkilökohtaisen avun ideologia on päästä niistä eroon, kun se ei oikein niin kuin ihan tavalliseen elämään kuulu. Sitähän mä korostin, että työnantajamalli tarvitaan, mutta sielläkin tehtäisiin ihan oma erityislainsäädäntönsä, jossa irtauduttaisiin tästä kaavamaisesta työnantajateltuja. Toi on erittäin hyvä kannanotto, kyllä. Ja tätä on jo vähän ruvettu keskenään puhuttu, että mahdollisesti myös työoikeudellisia normia on jo muutenkin syytä ehkä niin tarkistaa. Kun monet ovat siltä ajalta, kun tehtiin tehtäitä ja tämän tyyppisiä työsuhteita, ei silloin oikeastaan ole. Mutta yhteistyössä tietysti Iholan kanssa Rantsari heti. Juuri oli hävä. Mä arvaan jo, mutta kyllä mä olen siinä yhdessä puheessa mun asiassa. Siinä. Onko puheenvuoropyyntöjä? No niin, mä olen Tiina Huisma. Hyvää päivää. Haluan ensinnäkin ihan valtavan paljon kiittää Hetaa. Siis tää on ihan, mä olen ihan kanalina, koska niin jotenkin siis semmoinen niinku edelläkävijä, semmoinen niinku auran kärjessä kävijä. Semmoisiin asioihin, jotka on tällä hetkellä niinku koko työelämä, edustan niinku työnantajatahoa tietenkin valtavan tärkeitä kysymyksiä. Ja senpä vuoksi en nyt malta olla sanomatta myöskin semmoista tärkeää, mun näkökulmastani erittäin tärkeää asiaa, mikä liittyy meidän yhteiskuntaan. Eli tässä jotenkin niin kuin semmoisen siiloutumisen keskellä ehkä semmoinen suurempi kuva työllistämisvaikutuksista uhkaa kadota. Ja tällä kohdalla esimerkiksi nämä henkilökohtaisten avustajien työnantajuus, että mä näen, että se voi olla hyvin merkityksellistä. Kun me katsotaan esimerkiksi kuntien ja yhteiskunnan kokonaisuutta, meiltä katoaa aika paljon työpaikkoja ja meillä kuitenkin niin kuin ollaan semmoisen muutoksen keskellä, jossa tulee niin kuin erittäin hieno näkökulma siihen, että työllistävä vaikutus kunnan kokonaistalouden kannalta voi olla erittäin merkityksellistä. Nämä henkilökohtaisten avustajien palkkakustannukset eivät suinkaan ole vain pelkästään menoeriä ja toisaalta se, että ja kyllä niin kuin hirveän paljon kannustan Hetaa ja vammaisia työnantajia muodostamaan myöskin yhteiskunnallisia yrityksiä, jotka ottavat vastuuta työnantajuudesta ja sitten toisaalta toimivat sellaisena mahdollisena välittävinä tekijöinä sen kuntapalvelusetelin ja ostopalvelun ja sitten palvelun tarpeiden ja oikean kohdentamisen kanssa. Kiitoksia. Nyt annan puheenvuoro Jarmo Kirille ja on johtopäätösten aika. Päivän annista ja keskustelusta, joka tässä on käynyt, niin ollaan saatu paljon. Erityisesti kiitos tietysti Tanjalle ja Jukalle, mutta myöskin kaikille niille, että
ulkopuolisille kommentoijille, jotka ovat jaksaneet parautua tähän aika kompleksiseen kokonaisuuteen ja ottaa tähän kantaa näin kaikilla niin kuin apua ja merkitystä, kun me näitä asioita pohdimme. Ja tässä käydään läpi. Ja tämä tietysti tämä aika on nyt hirveän tärkeä tässä. Ja niin kuin Jaana sanoi, niin tämä työ on käynnissä, ikkunat ja ovet ei ole kiinni, ajatus on avoin, valmistelu, kiitos sitä, STM on erittäin modernisti läpinäkyvä ja avoin. Et siinä mielessä se on niin kuin tosi toimiva rakenne ja niin kuin hyvä lähtökohta tällaiselle työlle. Ja tässä on mun mielestä ollut niin kuin avoin ja hyvä henki ja olla niin kuin myöskin niin kuin yhdessä tunnistettu näitä samanlaisia ongelmia. Et siinä mielessä tämä näkemys ja kokemus tästä porukasta puhuu samaa kieltä kuin tämä tutkimus. Meillä on täällä erilaisia ryhmiä ja mun mielestä tässä on, mikä on myöskin niin kiva, että se ei ole syntynyt mitään sellaista niin kuin vastakkainasettelua eikä sellaista ole. Ja me tarvitaan vähän erinäköisiä kulmia erilaisille ihmisille. Toisille sopii työnantajuus paremmin, toisille palveluna tuotettu, jollekin niiden yhdistelmällä tuotettu ja toisella se palvelun sisältyy päätöksenteossa auttamista, ehkä hoivaan liittyviä elementtejä, toisella direktio-oikeus tuolla kokonaan itsellä. Ihmiset ollaan erilaisia, meillä tulee erilaiset palvelut. Tämä on esittääkseni erittäin hyvin ja syvällisesti ymmärtynyt myös lain valmisteluporukassa ja se on hienoa. Ja mä uskon, että kun näitä pohdiskellaan, vaikka nyt tuntuu vielä se, että tämä vaikeuksien viidakko on tässä vähän moninainen. Me ruvetaan laittamaan paperille, että miten tämä niin kuin ratkaisuna hoidetaan, niin me huomataan, että ne eivät ole niin suuria ongelmia. Niitä meillä nyt on vaan tietysti ongelmat nostettu pöydällä, mutta siellä on nyt ratkaisupaja tuolla Kruunuhaassa, jolloin sitten niin kuin apulaistonttu ja siellä sun täällä, niin me varmaan saadaan nämä asiat. Mulla on aika niin kuin positiivinen luottamus siihen, että näin selkeät ongelma-alueet niin ratkaistuu. Ja kun meillä on niin sit taustalla vielä nyt osoitettu se, että miten meidän perusoikeudet oikeastaan vaatii näiden asioiden ratkaisumista. Uskon, että tästä me ollaan menossa niin hyvään suuntaan. Ja tämä on nyt yhtenä palasena tämä Jukka ja Pään tekemä työ tässä matkalla. Mä luulen, että nämä kiinkertat rupeaa olemaan päätöstä vailla valmiin. Ja kiitos kaikille mukana olijoille. Ollaan aktiivisia, käydään keskustelua tämän asian tiimoilta eri ryhmien kesken. Me olemme innokkaita ja avoimia. Kiitos. Kiitos, hyvä. Kiitos vielä ja toivotan onnea Jukalle ja Tanjalle. Olette tehneet hienon ja tärkeän tutkimuksen. Ja kiitos keskustelijoille ja kommentoijille. Kaikille oikein hyvää ja aurinkoista onnellista kesää. Kiitos.